Tämä on kuntavaalikisan 2012 loppukiri, eli suuri vaalitentti. Mukana eduskuntapuolueiden puheenjohtajat, suoran lähetyksen Pasilan kakkostudiolta juontavat Katri Makkonen ja Jan Andersson. Oikein hyvää iltaa. Vaaleihin on enää 3 yötä. Se tarkoittaa sitä, että puoluejohtajilla on tänä iltana viimeinen mahdollisuus vakuuttaa teidät, hyvät katsojat. Näin on. Hyvää iltaa ja tervetuloa. Viime päivinä on nähty kovia iskuja, on nähty irtiottoja, mutta kuka vie viimeisen erän? Siitä päätätte te, hyvät katsojat. Ja tervetuloa myös teille, hyvät puoluejohtajat. Ja totta kai, niin kuin kuuluu, niin paikalla on aivan loistava yleisö. Tervetuloa myös teille. Ja totuttuun tapaan myös kisastudio, joka seuraa lähetystä siellä netissä ja kommentoi siellä. Twitterissä keskustelua käydään hashtagillä kuntavaalit. Osallistukaa, mutta nyt mennään itse asiaan. Näin mennään. Yle julkisti tänään tuoreimman mielipidemittauksensa ja katsotaan nyt hieman sitä, nimittäin sen myötä tunnelma sen kun tiivistyy. Tässä nähdään, jos verrataan edelliseen mittaukseemme, että suurista puolueista kokoomus on menettänyt jonkun verran kannatustaan, samoin SDP ja perussuomalaiset. Keskusta sen sijaan näyttäisi menevän kohti torjuntavoittoa. Tämän perusteella nousu on melkein 2 prosenttiyksikköä. Keskustan luku 17,3%. Sitten nämä pienemmät puolueet, niistä kristillisdemokraatit, vihreät ja vasemmistoliitto hienoisessa nousussa, RKP laskussa tässä mittauksessa. Mutta katsojat ja puheenjohtajat, mielenkiintoiseksihan tämä menee, jos verrataan vuoden 2008 kuntavaaleihin, nimittäin sen perusteella suuret puolueet olisivat menettämässä kannatustaan, perussuomalaisia sen sijaan olisi ensi vaalikaudella kunnanvaltuustoissa rutkasti enemmän kuin nyt. Pienemmät puolueet ovat taas lähes samoissa lukemissa kuin vuoden 2008 vaaleissa. Mutta tästä, Katri, kaikki muuta hyvä lähtee. Tästä lähdetään liikkeelle ja lähdetään liikkeelle teistä, kristillisten Päivi Räsänen. Siellä olisi tulossa 4% äänipotti. Tällä viikolla Helsingin Sanomien päätoimittaja kirjoitti, että olette arvoiltanne niin lähellä perussuomalaisia, että voisitte lyödä hynttyyt yhteen. Miltä se kuulostaa, puoluejohtaja? Kyllä kristillisdemokraateilla on ihan oma poliittinen ideologia ja oma arvopohja. Näissä vaaleissa me ollaan turvallisuuden tekijöitä ja halutaan olla puolustamassa perhettä ja ihmisarvoa. Mikä on se suurin ero teidän ja sanoisin, että välillä. Kyllä varmasti löytyy yhteisiä teemoja itse asiassa kaikkien näiden puoluejohtajien kanssa ja puolueiden kanssa. Eli en ole löytämässä mitään erityistä linkkiä. Toki meillä on yhteisiä ajatuksia Timo Soininkin kanssa, mutta kyllä meillä on ihan oma arvomaailma ja aatepohja, joka on kaiken lisäksi kansainvälinen kristillisdemokraattinen aate. Ei mennä nyt siihen syvemmälle. Tämä tuli nyt selväksi, että ei tulla näkemään sellaista liittoa ainakaan tänä iltana. Tämä on niin sanottu lyhyt kierros, olette varmasti kuulleet. Okay. Puheenjohtaja Timo Soini, jos näihin gallupeihin on uskominen, niin se on aika päivän selvää, että verrattuna viime kuntavaaleihin, niin perussuomalaisia tulee todella olemaan suomalaisissa kunnanvaltuustossa aika paljon enemmän kuin aikaisemmin. Miten te haluatte muuttaa päätöksenteon tapoja kunnissa? No kahdella tavalla. Isoissa kaupungeissa meillä on ollut sinipuna akseli, eli kokoomus ja SDP on usein päättänyt asiat kaksistaan. Tämä muuttuu perussuomalaisten vaalivoiton myötä. Ja toinen asia on, keskustalla on yksinkertainen ja todella yksinkertainen enemmistö monissa kunnissa, niin se muuttuu myös. Eli tätä kautta asiat muuttuu parempaan, mutta tähän tarvitaan kansantuki, sympatia ei riitä, ääniä tarvitaan lisää sunnuntaina. Kannatus on kolminkertaistumassa vähintään ja toi Kalluppi viimeksi heitti Ylellä 3,7% alaspäin, että saa nähdä paljon, kun se nyt heittää alaspäin. Saa nähdä todella, mutta vastustajanne ja ehkä jotkut muutkin pelkäävät, että kokemattomat ja osittain riidanhakuiset tulevat valtuutettuneet, tulevat kerta kaikkiaan pysäyttämään tämän päätöksenteon, jumiuttamaan sen. Mitä te vastaatte tähän? No se on ihan huuhaa puhetta. Nyt kun katsoo, meillä on 440
kunnanvaltuutettua, ja vaikka tuo Kalle tuolta voi todistaa, kuinka rakentava voimamme on me esimerkiksi Espoossa. Pelko pois! Sitten on muuten hyvä, että kunnanvaltuustoihin ja kaupunginvaltuustoihin tulee uutta verta. Arjen asiantuntijoita, pienyrittäjiä, duunareita, kiitos. Hoitajia, lääkäriä. Kiitos. Ja siitä arjen asiantuntija Turusta Ville Niinistö, vihreiden puheenjohtaja. Siinä olisi tulossa 9% kannatus näissä vaaleissa. Te olette sanoneet, että vaatimalla ensimmäistä sairaspäivää palkattomaksi kokoomus vihdoin paljastaa todelliset aatteensa. Mitä tarkoitatte? Minkälainen aate sieltä paljastuu? No ensinnäkin mä oon hirveän iloinen siitä, että kun vihreillä on nyt enemmän ehdokkaita kuin koskaan ollut kunnallisvaaleissa ja gallupit näyttäisi meidän historian parasta eduskunta- tai kuntavaalitulosta, niin mä uskon, että me pystytään tekemään avoimempia ja parempia kuntia eri puolilla Suomea sillä, että meillä tulee yhä uusissa kunnissa valtuutettuja. Mutta politiikassa on kysymys arvoista, kaikilla puolueilla on arvoja ja aika usein neuvottelussa käy niin, vaikka olen monista asioista Jyrki Kataisen kanssa samaa mieltä, niin siinä puolueessa on hyvin vahva oikeistosiipi, joka on sitä mieltä, että ihmisen sairaus tässä tapauksessa niin on sellainen asia, josta pitää erikseen rankaista. Me nähdään, että työhyvinvoinnin parantaminen ja työhuokoisuuden parantaminen on oikea tapa parantaa suomalaisten asemaa työelämässä. Missä muualla tämä näkyy, tämä oikeistosiipi? Hyvinvoinnin puolue. Mitä muita arvoja kuin sitten tämä? Kyllähän se näkyy monissa kysymyksissä, esimerkiksi Helsingissä siinä, että autopuolue jyllää edelleen kokoomuksessa ja siellä ei haluta kehittää joukkoliikennettä, ruuhkamaksuja ja vähentää keskustan ilmansaasteita ja parantaa lapsiperheiden asumista keskustassa sitä kautta. Ville Niinistö, vielä lyhyt kysymys, koska toinen terveisiä pienpuoluetentistä tulee jokaiselle puheenjohtajalle. Kommunistisen työväenpuolueen puheenjohtaja Mikko Vartiainen kysyy teiltä. Pidättekö Suomea vielä itsenäisenä valtiona, jos EU:n talouskomissaari päättää ja ohjaa valtion budjetin raameissa? Tähän erittäin lyhyt vastaus. Mun mielestä EU:n talouskomissaari ei voi ikinä päättää Suomen valtion budjetin raameista, mutta se, että EU:ssa on parempaa talouspolitiikan koordinaatiota, jotta kaikki valtiot tekee hyvää talouspolitiikkaa niin, että euroalue yhdessä vakaa ja että Suomi saa sitä kautta vientiteollisuuteen työpaikkaa ja talouden menestystä, se on hyvä asia, mutta meidän pitää vaalia meidän suvereniteettia yhdessä EU-maiden kanssa. Tässä oli tämän tentin EU-osuus. Eikö ollutkin? Vai mitä Timo? Okei. Sorry Timo, se meni. Mutta Jutta Urpilaisen vuoro, te aloititte kuntavaalikampanjanne vaatimalla, että kuntien pitäisi ulkoistaa palveluita vain yrityksille, jotka maksavat veronsa Suomeen. Jos tarkkoja ollaan, niin tätä päätöstähän ei tehdä kuntatasolla. Miksi te harhautatte äänestäjiä tämmöisellä puheella? Me haluttiin herättää moraalista keskustelua veroparatiisiongelmasta. Ja veroparatiisit on, voi sanoa, hyvinvointivaltion pahin tulevaisuuden uhka. Ja sen takia siitä tarvitaan keskustelua ja sitä vastaan pitää taistella kansainvälisellä tasolla, EU-tasolla, sitä vastaan pitää taistella valtion tasolla. Me ollaan tuomassa esimerkiksi lakiesitys parin viikon sisään eduskuntaa, joka puuttuu nimenomaan yritysten veronkiertoa. Me ollaan tuomassa myöskin verohallinnon sivuille yhteisöjen verotiedot julkisuuteen, jotta kansalaiset voi seurata, miten yritykset on maksanut veroja. Mutta myöskin kunnissa, kun tehdään julkisia hankintoja, meidän mielestä pitäisi kiinnittää huomiota nykyistä enemmän siihen, maksaako yritykset veronsa Suomeen. Eli vaikka asia ei suoranaisesti kuulu kuntapäättäjille, niin asia on teidän mielestänne niin tärkeä, että siitä kannattaa sen takia nostaa meteli kuntavaalien alla. Se kuuluu myöskin kuntapäättäjille, okay. Koska kunnissa tehdään julkisia hankintoja. Ja yksi asia, jota olen nyt viemässä eteenpäin, olen harmaan talouden ministerityöryhmän puheenjohtaja ja esitän siellä, että teemme tämmöiset laatustandardit julkisiin hankintoihin niin valtiolle kuin kunnille, jotta tähän eettiseen markkinatalouteen ja veronkiertoon myöskin pystytään kiinnittää huomioon. Mainio homma, konkretiaan päästään tuonnempana. Kiitoksia. Kokoomuksen Jyrki Katainen, ykkössija edelleen. Kun te aloittelitte kuntavaalikampanjaa, niin sanoitte, että pitää nyt peräänkuuluttaa johtajuutta ja pitää maali näkyvissä. Nyt kun lupauksesta huolimatta teidän luotsaamanne hallitus ei ole saanut valmiiksi kunta- ja sosiaali- ja terveysuudistuksia ennen vaaleja, siis lupauksista huolimatta, niin on kysyttävä, että mihin teidän oma johtajuutenne nyt on katoamassa. Epäilettekö, ettei kuntauudistusta tehdä? En epäile, hyvä. Mutta no niin, kyse oli siitä, että oli luvattu ennen vaaleja siitä johtajuudesta. Eli siinä se näkyy. Tämä hallitus toteuttaa, tämä porukka, jota on meitä kuusi täällä, tulee toteuttamaan kuntauudistuksen sen takia, että me haluamme, että suomalaiset palvelut voidaan turvata myös semmoisessa, jos me saan vastata, semmoisessa tapauksessa. Mennään, mutta puhutaan tässä teidän johtajuudesta. No sitähän se on, eli me toteutamme kuntauudistuksen.
Valtaosa linjoista on nyt jo tiedossa. Sosiaali- ja terveyspoliittinen ministerivaliokunta ei kaikista pienistä yksityiskohdista päässyt yhteisymmärrykseen, mutta valtaosa linjoista on tiedossa. Jos joku epäilee, että kuntauudistusta ei tehdä, niin ei kannata. Huoli pois, se tehdään. Ja me olemme ihan varma, että se näkyy myös tässä kokoomuksen kannatuksessa siinä mielessä, että tämmöinen reilu henki, avoimuus, arvot, kannustavuus, sivistys, suvaitsevaisuus ja välittäminen ja sitten tämä eteenpäinmenon tahto näkyy myös siinä, että kansalaiset luottavat siihen, että kannattaa aina uudistajia äänestää. Niin mieluummin lupaatte vähän liikaa kuin liian vähän. Ei, kokoomus on aina se puolue, niin kuin hyvin tiedätte, joka lupaa aina vähiten sen takia, että me halutaan pitää myös lupaukset. Niin me jaamme ihmisille aina vaalia alla vähemmän rahaa, koska emme halua sitten tuottaa pettymyksiä. 500 euroa sairaanhoitajalle. Jaha. Juha Sipilä, Gallupin valossa keskustelu olisi tulossa torjuntavoitto. Te olette tässä vaalirytäkässä sanonut, että kuntatyöntekijät ovat burnoutin eli loppuun palamisen kynnyksellä, koska hallitus on vitkutellut kuntauudistus- ja sosiaali- ja terveysuudistuksen kanssa. Tässä asiassa, mistä äsken puhuttiin puheenjohtaja Kataisen kanssa. Mihin te perustatte tämän väitteenne burnoutista? No, kuntapäättäjät varsinkin on hämmennyksen tilassa, koska ei tiedetä, mihin suuntaan ollaan menossa. On käsittämätöntä, että vaaleihin on nyt muutama päivä, eikä vieläkään tiedetä, miten hallitus järjestäisi sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut. Hämmennys ja burnout on kaksi eri asiaa. Kyllä, niin on. Kysy nyt burnoutista. Burnoutin partaalla on työntekijät, kun he eivät tiedä, että kuka heidän työnantajansa on jatkossa. Meillä on kunnissa ja kuntayhtymissä yli 400 000 työntekijää. Ja siellä jos jossakin odotetaan nyt kipeästi ja kuumasti sitä, että miten tämä uudistus menee eteenpäin. Kertokaa, keskusta on ainoa puolue, joka on nyt tähän tuonut selkeän vaihtoehdon, miten nämä tehdään. Tämä selvä, mutta kertokaa yksi kunta nimeltä, jossa ollaan burnoutin partaalla. Olen jutellut useiden kuntatyöntekijöiden kertokaa kanssa. Yksi. Muun muassa sain Pirkanmaalta lääkäreiltä kirjeen, jotka kertovat sitä terveyskeskusten käytännön tilanteita. Osaatteko kunnan kertoa? En osaa sitä kuntaa kertoa, ja lupasin, etten kerro kuntaa. Selvä. Lähdesuoja teille. Vasemmistoliiton Paavo Arhinmäki siitä seuraavana. Te olette sanonut, että kokoomuksen ohella perussuomalaiset on vasemmistoliiton suurin vastustaja näissä vaaleissa. Itsekin kaupunginvaltuutettuna nytkin ehdolla, miten uskotte perussuomalaisten rynnistyksen vaikuttavan, vaikkapa juuri Helsingin valtuuston? Äsken kuultiin, että Espoossa kuulemma menee kivasti perussuomalaisten kanssa. No ei. Mä mieluummin tietysti arvioin sitä, että miten tulee vaikuttamaan Helsingissä esimerkiksi se, että me tullaan nousemaan vaankieliasemaan niin, että yksikään kolmesta suuresta kukaan ei pysty kahdestaan luomaan enemmistöä, jolloin tulee ihan uutta ytyä esimerkiksi asuntopolitiikkaan, siihen, että miten huolehditaan joukkoliikenteestä palveluista. Tämä on niin kuin se paljon isompi kysymys Helsingissä, että vasemmistoliitto tulee vaalivuoteen jälkeen olemaan vaankieliasemassa. Mutta Paavo Arhinmäki, kun olette nimennyt nimenomaan perussuomalaiset teidän suureksi vastustajaksi, niin miksi? Mikä siinä nyt pelottaa, että he nousevat sinne valtuustoihin? Ei siinä mikään pelata meitä, mutta jos katsoo Helsinkiä, kun kysytte siitä, niin aika kiltisti kokoomuksen mukana on äänestetty siellä. Pitää muistaa, että ei perussuomalaiset kunnissa mikään uusi puolue ole ollut 5% kannatuksella tähänkin asti. Ja tekoja varmaan kannattaa myös katsoa, mitä siellä on tehty. Helsingissä ainakaan näkynyt. Mutta miksi perussuomalaiset kokoomuksen ohella on nostin esille kysyttäessä on se, että valitettavasti perussuomalaisissa on paljon maahanmuuttajavastaisuutta, valitettavasti vähemmistöihin suuntautuvaa pilkkaa. Ja tämä on vaikuttanut ei pelkästään politiikkaa, vaan se, mikä minusta paljon huolestuttaa, koko yhteiskunnan ilmapiiriin. Kiitos. Kiitoksia. Ja Carl Haglund suoraan Yle Femman tentistä. Onko vire yhä korkealla siitä huolimatta? Tietenkin. Hyvä. Teillä tuntuu siellä RKP:ssä menevän sillä tavalla, että on vähän sama, mikä kannatus puoluejohtaja vuosi tai vaali on, niin aina ollaan hallituksessa. Nyt meillä on teille kysymys köyhien asialla puolueen puheenjohtajalta Terttu Savolalta. Hän kysyy teiltä näin. Olette palaamassa Espoon politiikkaan. Aiotteko osaltanne toteuttaa RKP:n harjoittamaa politiikkaa, joka yhtyy sellaisiin kokoomuksen päätöksiin, jotka tuottavat suurta tuhoa Suomelle syrjäyttämällä vähempiosaiset? Nämä kysyy Terttu Savola köyhien asiaa. Terttu on tuttu rouva tuolta valtuustosta. Ja meneekö yhtä hyvin hänen kanssaan kuin Timo Soinin kanssa? No, sanotaan, että toi Tertun sävy on vähän ikävä, että hän kertoo, mitä mieltä muut ovat. Ja tämä nyt ei ole oikeastaan
lähelläkään sitä totuutta, mitä politiikkaa me ollaan Espoossa toteutettu. Me ollaan tehty erittäin paljon työtä koulujen, vanhusten, ympäristön ja niin edelleen eteen. Niin kuin on myös moni muu puolue, muun muassa kokoomus. Mutta se, että Terttu Savola ei ole ollut siellä sellaisessa asemassa, että hän on saanut asioita aikaiseksi, niin sitä ei sit pidä panna meidän enkä kenenkään muunkaan kontolle. Kiitos. Katri. Täällä ollaan kisastudiossa ja totuttuun tapaan mukana Katleena Kortesuon, Reijo Ruokanen ja Jussi Lähde. Tervetuloa myös teille. Nyt on jo saatu vähän esimakkua, siellä puheenjohtajat ovat päässeet ääneen. Miltä vaikuttaa, Reijo? No, vaikuttaa suurelta urheilujuhlalta. Kyllä tässä selkeästi on latausta ja sanotaan, että kun maalia lähestytään, niin vauhti kiihtyy myös tuolla meidän verkossa. Siellä näyttää olevan jo kovasti hyvää keskustelua käynnissä. Katleena, onko mitään ensimmäisiä huomioita? No kyllähän tässä tämmöistä slalom-väittelytekniikkaa käytetään, että väistellään kysymystä ja annetaan vastaus johonkin muuhun kuin mitä on kysytty. Et sitä tuossa Katainen varsinkin aika tehokkaasti tässä kuntauudistusaikataulussa ja johtamiskysymyksessä käytti slalom-tekniikkaa. Voitaisiin kyllä toivoa, että vastatkaa siihen kysymykseen, mitä kysytään. Jussi, ensi kommentit. No tänään on mielenkiintoista se, että mihin ryhmään kukin puheenjohtajista omalla puheenvuorollaan vetoaa. Nyt se aika, jolloin puhutaan kaikille, sen pitää olla ohi. Nyt on puheenjohtajien tiedettävä, mikä on se porukka, jonka he haluavat saada sunnuntaina liikkeelle omiensa taakse, ja puhe pitää kohdistaa heille. Kaikille kaikkea lopulta, ei kenellekään mitään. Eli tänä iltana, kun kumarretaan, niin jollekin myös näytetään takapuolta kyllä silloin. No niin. Jussi, sinä osallistut keskusteluun Yle Uutisten Facebook-sivulla. Reijo Ylen suorassa linjassa ja Twitterissä hashtagillä kuntavaalit on vastassa Katleena. Osallistukaa tekin, hyvät katsojat. Ja oma televisio, se Twitter-keskustelun saa näkymään avaamalla tekstiteemeen sivun 398 ja kovimmat kysymykset esitetään myös puoluejohtajille. Palataan tänne myös lähetyksen aikana. Kiitos. Kiitos Raati. Suomessa käydään historialliset kuntavaalit 3 päivän kuluttua. Terveydenhuoltojärjestelmämme ja kuntakarttamme ovat vuosisadan remontissa, mutta lopputuloksesta ei ole vielä varmaa tietoa. Päättäjät sen sijaan ovat vakuutelleet tässä pitkin matkaa, että kaikki on hyvin, kyllä se sieltä tulee, niin kuin nyt näette. Miksi ei tule nyt sitä sosiaali- ja terveysuudistusta? Miksi ette lähde sille edellä? No, olet oikeassa. Se tulee. Missä se nyt on? Tuleeko se ennen vaaleja? Nyt se tulee. Nyt se tulee. Nyt se tulee. Kyllä mä aidosti uskon, että jopa ensi viikolla niin tämä on paketissa. Ja hallitus tulee ulos sen meidän mallin kanssa aivan lähiaikoina. Minä päivänä. Lähiaikoina, kun saadaan neuvottelut valmiiksi. Odotetaan, tuleeko ennen vaaleja? Kyllä, siitä lähdetään. Kokoomus haluaa, että nämä lähtee molemmat, sekä kuntarakenneuudistus että sitten sote-uudistus, mahdollisimman pian, mielellään ennen kuntavaaleja. Niin nopeasti kuin mahdollista pitäisi saada. Mua vähän häirinnyt tämä keskustelu siitä, että vaalipäivä olisi nyt jotenkin deadline. Toivon sitä, että tulisi mahdollisimman pian. Kyllä mä uskon, että se valmistuu. Että meillä on ensi tiistaina sovittu nyt sitten seuraava kokous ja uskon kyllä, että valmistuu. No minä itse lähden siitä, että tämä uudistus on niin tärkeä, että tätä pitää viedä rivakasti eteenpäin. Ja pyrin siihen, että meillä ensi viikolla on sitten olemassa yhteinen näkemys siitä, millä tavalla eteenpäin mennään. No niin, oikein hellyttävää, katseltavaa ja kuunneltavaa myöskin, hyvät ystävät, puheenjohtajat. Harvoin meille on vakuuteltu näin intohimoisesti, että homma hoituu ja vieläpä ennen vaaleja. Hallituksen megahanke sosiaali- ja terveyspoliittinen uudistus ei valmistunut ennen vaaleja. Ei ainakaan siltä näytä, puheenjohtaja Katainen. Olkaa nyt niin ystävällinen ja kertokaa meille kaikille, mistä tämä johtuu. Tämä on erittäin vaikea, iso asiakokonaisuus. Jos se olisi ollut helppo, niin ehkä joku aikaisemmista päätteistä olisi sen Suomessa jo tehnyt. Eli tämä hallitus on sitoutunut siihen, että me tehdään sekä kuntarakenneuudistus, jotta kunnilla olisi varaa tuottaa palveluja ja olla myös aluepolitiikan ja työllisyyspolitiikan moottoreita jatkossa. Ja sitten toinen iso uudistus on sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistus, joka tarkoittaa sitä, että me haluamme vahvistaa terveyskeskuksia ja sitten myös tuoda erikoissairaanhoitopalvelut lähemmäksi kuntaa ja sitä kunnan päätöksentekoa, ettei ole niin, että terveyskeskuksen tai että erikoissairaanhoidon laskut vaan lähetetään kuntiin. Tämä prosessi on ollut hankala. Mä olisin toivonut, että olisimme pystyneet saamaan sekä kuntarakennelain kuntalaisten arvioitavaksi, että sosiaali- ja terveys
uudistus sen. Mutta mihin sä tyssäsi, Katainen, viime metreillä, koska tämä ei ole varmaan mikään uutinen teillekään, että tämä on iso hanke, että puhutte siitä, että se on historiallinen hanke, ja niin se varmaan on onkin. Ja se on sitä. Megalomaaninen. Hmm. Sehän oli tiedossa teillä koko ajan. Niin silti puhuitte tuossa, että kyllä se sieltä tulee ennen vaaleja, niin mitä tässä nyt tapahtui viime metreillä? No itse asiassa kaikki keskeisimmät, suurimmat linjaukset on jo tiedossa. Ne me kerroimme eduskunnassa. Me voin ihan mielelläni käydä niitä vielä läpi, jos vaan aikaa riittää. No mistä se kenkä sitten puristaa? No siellä on joitakin pienempiä yksityiskohtia, joista puolueet eivät päässeet yhteisymmärrykseen, mutta kaikki suurimmat on jo tiedossa. Eli suurimmat linjat on tiedossa, ja mä voin ihan mielelläni jatkaa tätä prosessikeskustelua, mutta mä toivoisin, että rakastaisitte yhtä paljon tätä tavoitekeskustelua. Mennään prosessiin vielä. Eikö tämähän on sitä prosessikeskustelua, mutta jos me voitaisiin keskustella kyllä, myös siitä sisällöstä. Nimenomaan. Mutta pitääkö paikkansa, että vielä eilen tuli semmoinen lauseke siihen paperiin, jota te ette voineet kokoomuksessa hyväksyä. Muut puolueet olisivat olleet valmiit jatkamaan neuvottelua, mutta te laitoitte pillit pussiin. Itse asiassa joo, siinä neuvottelu eri vaiheessa tuli vähän yllättäen uusia asioita, jotka eivät olleet alunpitäen. En mä lähde sitä käymään sen takia, että me käymme nämä keskustelut sitten hallituksen Mikä sisällä. Mikä se asia oli sitten? Me käydään nämä asiat sitten hallituksen sisällä, koska meidän pitää myös vaalien jälkeen näistä asioista sopia. Mutta kansalaisille on hyvä tietää se, että kaikkien keskeisimmät terveydenhuollon uudistamiseen liittyvät linjaukset on nyt tiedossa. Ei siinä sen ihmeempää ole. Ja me jatketaan neuvotteluja. Kokoomuksen neuvottelijat oli esimerkiksi viime viikonlopun passissa yötä päivää, että ollaan valmiita neuvottelemaan milloin hyvänsä, mutta joskus isot asiat etenevät hitaammin, mutta joskus menevät eteenpäin. Miksi on niin vaikea sanoa, että SDP:ltä tuli nyt semmoisia ehdotuksia, joita te ette voineet hyväksyä, että laitatte pillit pussiin? No, siis ei kokoomus ole laittanut pilliä pussiin, vaan mehän olemme vaatineet sitä neuvottelua niin, mutta neuvottelut eivät etene. Neuvottelut etenevät koko ajan, eli tälläkin hetkellä meillä on neuvotteluvalmius ja näistä kyllä neuvotellaan. Hetkinen, niin. Kuulin tänään aamupäivällä, että on sovittu siinä sosiaali- ja terveyspoliittisessa työryhmässä, että neuvotteluja jatketaan vasta vaalien jälkeen. Itse asiassa me voidaan neuvotella ihan milloin hyvänsä. Pitääkö tämä paikkansa, että näin on sovittu? Mä en itse asiassa tiedä. Teidän pitää kysyä Paula Risikolta, joka vetää sitä ministeriryhmää. Mä en tiedä, mitä he ovat siitä päättäneet. Tämmöinen tieto on. Mutta me voidaan neuvotella ihan milloin hyvänsä. Ja tästäkin tulee, kuulkaa, hyvää ja valmista. Ja se, mihin se johtaa, siihen, että erikoissairaanhoidon palvelut ja kansalaisten tarvitsemat sosiaalipalvelut ovat lähellä kuntalaisia. Jotta päästään siitä iän ikuisesta ongelmasta, että keskussairaalat lähettelevät kunnille vain laskuja, ja sen jälkeen meillä on terveyskeskukset, joissa ei ole edes lääkäreitä. Tämä on sitä pois prosessista, olette oikein, ja mennään siihen, mutta kiitoksia tästä sessiosta. Palataan asiaan. Muut puolueet, tiedän, että haluaisitte ääneen. Kyllä. Tätä keskustelua käydään nyt sen vuoksi ja näitä kysymyksiä, että kansakin ymmärtäisi, mistä on kyse. Kohta pääsette tekin ääneen, mutta koska tässä kiistassa tuntuu olevan kaksi osapuolta, niin kyllä, totta kai, mutta pääpukarit tässä, ja te pääsette ihan hetken päästä ääneen. Jutta Urpilainen, tässä sanotaan, että pikkuasioista enää kiinni, mutta nyt siteeraan teitä. Aidosti ollaan eri mieltä kokoomuksen kanssa sosiaali- ja terveysuudistuksesta. Voitteko kertoa, mikä on se asia, mikä hiertää? No, kyllä se asia, joka hiertää, on nimenomaan palveluiden ulkoistaminen ja yksityistäminen. Ja mä oon Jyrki Kataisen kanssa samaa mieltä siitä, että monesta asiasta ollaan samaa mieltä. Ja eilen myöskin tuossa välikysymyspuheessa niitä asioita läpikäyt, joista ollaan samaa mieltä. Hyvä. Mutta eri mieltä me ollaan palveluiden ulkoistamisesta ja yksityistämistä. Eli sitä SDP ulkoistaminen vastaan. Ja yksityistäminen. Yksi täsmentävä kysymys. Miksi SDP puhuu yksityistämisestä? Kunnissahan on ulkoistettu palveluita ja varmasti ulkoistaan edelleenkin, mutta vastuu pysyy kunnalla. Mistä tämä yksityistäminen on tullut? No se on mun mielestä semantiikkaa, puhutaanko ulkoistamisesta tai yksityistämistä. Asia on täsmälleen sama. Eli Asia on täsmälleen sama, eli se, että yksityiset palveluntuottajat tuottavat palvelut sen sijaan, että kunta tuottaa ne nyt omalla palveluntuottajana. Nyt ymmärrän, että täällä on ongelma. Ja tästä me halutaan pitää kiinni. Me halutaan pitää kiinni sitä, että jatkossakin julkinen palvelutuotanto on se perusta, jolla muun muassa sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut järjestetään. Mutta eilen ei oltu samaa mieltä. Tämä on kysymys kansalaiselta Kälviältä. Hän lähetti minulle aamulla sähköpostia siitä, että olette sote-uudistukseen tuomassa näitä sananmuotoja ulkoistamista. Hän kysyy näin. Eivätkö jatkossakin kunnanvaltuustot päätä, hoidetaanko palvelut kunnan itsejärjestäminä vai ostopalveluina? Onko SDPn tavoite ottaa valtuustolta näissä asioissa päätäntävalta pois? Ei.
Ei missään tapauksessa, kunnissa jatkossakin miksi tehdään... Miksi sitten kuuluu tämän sote-uudistuksen tekstiin? Sen takia, että tässä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksessa on tarkoitus linjata juuri sitä, mitä erikoissairaanhoidon palveluille tulevaisuudessa tehdään, jotka nyt hoidetaan keskussairaaloissa. Ja kun tämä iso rakenneuudistus tehdään, niin meillä on aidosti se pelko, että tämän uudistuksen kautta yritetään lisätä palveluiden ulkoistamista. Ja tätä kehitystä me halutaan vastustaa. Ja aivan viimeinen kysymys. Suurista uudistuksista syntyy aina toki kiivasta väittelyä, niin on epäilty, että te ette siksi halua tuoda tätä sote-uudistusta ulos ennen vaaleja, koska te joutuisitte siinä niin kuin kovan tulituksen alle. Miten vastaatte? Onko tämä pelkästään vaalitaktiikkaa? Ei missään tapauksessa. Selvä. Nyt päästetään, muut puheenjohtajat ääneen. Ja Juha Sipilä keskustasta. Mitä sanotte tähän asiaan? Tämä on äänestäjien oikeusturvakysymys. Luvattiin ennen vaaleja selkeästi se. Edellisessä vaalitentissäkin lupasitte kaikki, että se uudistuksesta uudistus tulee ennen vaaleja. Nyt äänestäjät menevät sumussa kohti vaaleja. Keskusta on ainoa puolue, joka tarjoaa selkeän vaihtoehdon, selkeän ratkaisun, miten tämä asia hoidetaan. Se on meidän kotikunta-maakuntamallimme, jossa nimenomaan ollaan ratkaistu se, että miten perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon saumaton, katkeamaton Juha Sipilä, teillä on nyt tästä niin paljon asiaa, että otetaan teidät tänne väittelypöytään saman tien, ja Jutta Urpilainen käsi pystyssä tee myös tänne. Muuten keskustan puoluesihteeri on tänään lähettänyt tiedotteen, jossa hän sanoi, että menossa on SDP:n sääntömääräinen vaalihuijaus osa 3. Mutta teillä on nyt 2 minuuttia aikaa kiistellä siitä, että mistä oikein on kysymys, onko tässä nyt siitä kyse, että hallitus sumuttaa kuntavaalien alla. Aika on 2 minuuttia, ja Juha Sipilä, te aloitatte nyt. No niin, yksityistämiskysymys nousee teillä aina viikkoa ennen vaaleja. Ja sitten te olette 207 viikkoa hiljaa yksityistämisestä ja teette niitä päätöksiä yhdessä siellä kuntien kanssa. Tai pikemminkin pitäisi puhua ulkoistamisesta, ei yksityistämisestä. Mun mielestä tämä ei ole se kysymys, vaan nyt kun tätä uudistusta ei tehdä ja terveyskeskuksissa on ongelmia, niin tämä ajaa pikemminkin siihen ulkoistamiseen. Kunnat hädissään järjestävät sitten sen ulkoistamalla palvelut yksityisille. Ja pikemminkin tämä ajaa siihen yksityistämiseen, ulkoistamiseen ja siihen, että siellä on sitten firmat pyörittämässä sitä toimintaa, jotka maksavat sitten veronsa veroparatiiseihin tai maksavatko sitten mihinkään. SDP kantaa myöskin vaalien välillä huolta julkisista palveluista ja mun mielestä ehkä nyt tässä keskustelussa on liikaa keskitytty rakenteisiin. Se olennainen kysymys on se, että miten me saadaan lisää lääkäreitä terveyskeskuksiin, miten me saadaan lyhennettyä hoitojonoja. Siinä tarvitaan monia eri työkaluja. Tarvitaan lisää lääkärikoulutuksen aloituspaikkoja, tarvitaan pidempää työvelvoitetta lääkäreille työskennellä terveyskeskuksissa ja tarvitaan parempaa johtamista terveyskeskuksiin. Kyllä. Koska yksi syy, miksi nuoret lääkärit hakeutuvat yksityiselle sektorille töihin, on se, että siellä pystyy joustavammin esimerkiksi valitsemaan omat työaikansa. Teidän mallista, Juha, mun on pakko sanoa, että keskustan malli keskittää palvelut 18 suureen maakuntaan. Vaan ne järjestetään siellä kotikunnissa edelleen. Sä saat kohta puheenvuoro. Yli 60% budjettista menee tällä hetkellä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin. Ja näistä päätettäisiin teidän mallissa maakuntatasolla. Ei missään tapauksessa keskitetä, vaan järjestämisvastuu menee sinne maakunnille. Ja tämä nimenomaan ratkaisee sen terveyskeskuslääkäriongelman. Koska saamassani kirjeessä nimenomaan sanottiin, että terveyskeskuslääkäreiden ongelma on se, että nuori lääkäri ei uskalla lähteä sinne, koska hän on siellä yksin. Mutta jos se järjestetään yhteensä maakunnan tasolla, niin hän saa tuen sieltä maakunnasta ja sillä tavalla ratkeaa myöskin tämä terveyskeskuslääkäri. Tästä keskustelu jatkuu ja keskustelu jatkuu muilla puheenjohtajilla. Okei, tässä joskus kun teitä kysyy asioita, niin vastausta ei saa, mutta silloin pitää turvautua elekieleen. Ja minä tarkkailin teitä, puheenjohtaja Katainen, äskeisen väittelyn aikana. Ja kun Sipilä sanoi äsken näin, että aina viikko ennen vaaleja, niin SDP:llä nousee tämä ulkoistamiskeskustelu. Te nyökkäsitte erittäin iloisesti siellä. Eli... Me 8 vuotta sitten ensimmäistä kertaa kokoomuksen puheenjohtajana kuntavaaleissa, ja Paavo Lipponen oli silloin puheenjohtajana, ja tämä oli ehkä tämmöinen viimeinen paneeli, niin kun me oltiin jo kaikki asiat käyty läpi, niin sitten Paavo Lipponen keksi, että niin muuten puheenjohtaja Katainen, tehän edustatte ideologista yksityistämistä, ja kaikki oli hämmästyneenä, että mistä tämä oikein tuli, kun me kaikki esimerkiksi Vantaalla, me olemme sosiaalidemokraattien kanssa yhdessä
kokoomuslaiset ja demarit tehneet, vahvistaneet perusterveydenhuoltoa, joo, mutta samalla myös sitten Katainen, ulkoistaneet kiitoksia. Yhden terveysaseman. Eli kokoomus ja demarit, yhdessä. Eli Ville Niinistö, ja sitten mennään eteenpäin. Kaikki saavat vastata. Mä mielelläni avoimesti kerron, että mistä tässä on kysymys. Me halutaan ratkaista sekä kuntauudistuksen näkökulmasta se, että vahva peruskunta pystyy tarjoamaan nämä matalan kynnyksen lähipalvelut, terveyspalvelut niin, että ihmiset saa avun aikaisessa vaiheessa. Mutta jotta ihminen voi helposti päästä siitä aikaisesta avusta erikoissairaanhoitoon ilman leikkausjonoja niin, että palvelut toimii, niin tarvitaan vahva integraatio erikoissairaanhoidon ja perusterveydenhuollon välillä. Ja tätä hallitus hioo, ja tässä on sosiaali- ja terveyshuollon näkökulma, asiantuntijoiden näkökulma sekä kuntauudistuksen näkökulma, jotka on yhdistettävissä. Mä nostan hattua siitä Juha Sipilälle, että he on esittänyt tähän oman ratkaisun, jossa toki se maakuntamalli on epäselvää, että kuinka demokraattinen on se on, ja siihen haluaisin vastauksia. Mutta mä voisin sanoa myös siihen, että mun mielestä on hiukan epäreilua Jutta Urpilaiselta sanoa, että tässä yhteydessä tämä yksityistämis-ulkoistamiskysymys olisi jotenkin olennainen, koska se ei ole, siis tässä uudistuksessa pyritään vahvistamaan kuntien mahdollisuuksia itse päästä omista palveluistaan. Mä oon samaa mieltä Jutan kanssa sisällöistä, mutta mä pidän tätä epäreiluna tätä tapaa, että he antaa ymmärtää, että nämä neuvottelut olisi nyt siitä kiinni. Tämä on pakko antaa lyhyt kommentti, mutta sit Karl Haakin. Mun on pakko sanoa, että jos me katsotaan sitä, mitä kaikki eilen tapahtui, niin siellä oli nimenomaan viimeinen asia, joka oli pöydällä auki, liittyi juuri palveluiden ulkoistamiseen ja yksityistämiseen. Ja sen takia, koska tämä on niin iso uudistus, ja meidän kaikkien tavoitteena on vahvistaa julkista terveydenhuoltoa, ainakin meidän keskenäinen tavoite, niin me halutaan myöskin linjata selkeästi, ettei tällä uudistuksella lisätä palveluiden ulkoistamista sosiaali- ja terveydenhuollossa. Ja se on ihmeellistä, miksei sitä voi sitä kirjausta hyväksyä. Lupasin Haglundia ja sitten soittiin. Mä en ymmärrä sitä, että minkä takia aina... Te saatte kaikki, uskokaa. Minkä takia vaavien alla aina tämä on ongelma? Sitten kun ei ole vaavit, niin sitten me yhdessä ollaan kunnissa ja katsotaan, että onko järkevää tuottaa itse vai ostaa. Mutta sitten kun on vaavit, niin tästä käydään keskustelut. Sitten vaavien jälkeen taas hoidetaan nämä asiat järkevästi niin, että kuntalaiset saavat hyviä palveluita. Sitten Juhalle pitää sanoa sen verran, että kun tämä teidän malli, ja puhutte kauniisti siitä, että nyt tämä vapaaehtoinen maakuntamalli, niin okei. Mutta jos katsotaan, mitä teitte viime hallituksessa, me oltiin siinä mukana, me muistetaan hyvin. Me pakotettiin kuntia terveydenhuollon yhteistyöhön, siis pakotettiin te, pakkolunastitte Sipoosta pienen osan ja kaikkea tämmöistä. Ja nyt kun te olette oppositiossa, niin nyt teillä ei ole mitään linjaa, te keksitte jonkun ihan uuden mallin yhtäkkiä jostain, vaikka teillä on ihan johdonmukainen linja, joka nyt jatkuu tässä. Ja nyt hallitus on muuttanut sitä, että tämä perustuu vapaaehtoisuuteen. Et Juha Sipilä, missä se teidän uskottavuus tässä asiassa on? Saako vastata? Totta kai, tähän pitää saada vastata. Mielellään jotkut saa ensimmäisiäkin puheenvuoroja. Joo, mutta hei, hyvät ystävät, sen verran pelisäännöstä, jos suoraan haastetaan ja kysytään, sitä täytyy saada vastata. Täällä on aikaa puhua kaikkien. Mä olen luvannut teille puheenvuoron, te saatte sen kohta, mutta lyhyt vastauspuheenvuoro Sipilä ja sitten se on. Tämä on käsittämätön keskustelu, koska oppositiolla on ainoa ratkaisu, ainoa vaihtoehto. Ja hallitus haastaa. Kysyin viime hallituskaudesta. Viime hallituskaudella käynnistettiin kuntauudistus. Paras niin. Hanke. Tämä on luontainen jatke sille. Luontainen jatko. Siellä opeteltiin jo kuntien välistä yhteistyötä, mihin perustuu myöskin maakuntamalli. Ei ja paras hanke ole mikään yhteistyömalli. Siinä se on kuntien välinen yhteistyömalli. Ja kunnat menivät vapaaehtoisesti yhteen. Siellä pakotettu kuntia yhteen. Ei suinkaan. Kiitoksia, Soini. Niin, kyllähän tässä nyt niin kävi, että puheenjohtajista tuli harhaanjohtaja. Tuolla luvattiin, että malli tulee. Ei tullut mallia. Sitten Juha Sipilälle sanoisi, että teillä oli 2004 vaaleissa, ei ollut minkäännäköistä tietoa siitä, että paras hanke tulee. Sitä alkoi Vanhasen johdolla hallitus valmistelemaan 2005, että sammutetuin lyhdyin tekin menitte silloin, kun katsotaan, että miten tässä historia on. Sitten kun mennään itse tähän asiaan, niin tärkeintä on, että ihminen tulee hoidettua. Lääkärit, kyllä. Hoitajat ja ei paras hanke, jossa pakotettiin 20 000 yksiköihin. Ei se mikään vapaaehtoinen ollut. Siinähän on historia se, että Heinäluoma ja Manninen sopivat siihen 5 vuoden irtisanomissuojaan. Siihen tehtiin monta tällaista kytkykauppaa, mutta se mikä tässä on olennaista, järjestämisvastuu ja rahoitusvastuu on kunnilla, ja niin se pitää olla. Ja on 4 eri mahdollisuutta tuottaa nämä palvelut. Kunnan oma toiminta, yksityistäminen, osuuskunnat ja kuntayhtymät. Ja nämä pitää kaikki olla
paletissa mukana, koska no niin. Meidän maa on erilainen, ja sitten mä vastaan vielä tuohon Arhinmäen ensimmäiseen muukalaisasia, kun kaikki muutkin sai vastata. Meillä on täällä yleisössäkin maahanmuuttajia, niin on täysin selvää, että kun on 27 maahanmuuttajaa, tämä ei ole ihmisvihamielinen puolue, meillä on 4400 ehdokasta, ei pidä yleistä eikä yksinkertaisesti. Ja tästähän siirtyy sen, kätevästi Paavo Arhinmäelle, olkaa hyvä. Kun Timo Soini on aika paljon kiertänyt lähiöitä vuosien ajan ja nähnyt sen, että miten maahanmuuttajavastaisuus nousee. Ja valitettavasti teidän kansanedustajissa on iso joukko niitä, jotka tätä provosoi internetin kautta. Että ei voi olla niin, että sanotaan, että meillä on 27 maahanmuuttajaehdokasta ja sivuutetaan tämä kokonaan. Mutta oleellinen asia tässä itse kuntauudistuksessa on se, että huolehditaan niin vahvat kunnat, että ne pystyy huolehtimaan peruspalveluista niin, että ne pystytään tekemään omana työnä. Terveydenhoito, päivähoito, peruskoulu, vanhusten hoito ja hoiva. Ja kyllä tässä on iso ideologinen kysymys. Kun kokoomus ajaa esimerkiksi palvelualoitteen nimellä sitä, että kaikki meidän palvelut olisi jatkuvasti kilpailun kohteena, jatkuvassa epävarmuudessa, niin 440 000 ihmistä, jotka on kunnissa töissä. Nyt pitää saada vastaus siihen. Nyt ei ole kysymys iltapäivähoidosta tai kuljetuspalvelusta, vaan kysymys siitä, että ollaanko valmiita sanomaan, että nämä peruspalvelut, niin kuin terveydenhoito, päivähoito, koulu, vanhustenhoito, niin pitää olla kuntien työtä, eikä mennä näihin lillukanvarsiin, johon Katainen yrittää siirtää tätä keskustelua yksityistämiskulkoista. Paavo Arhinmäki, suora kysymys vielä teille. Te olette sanonut, että ei tuolla turuilla ja toreilla eivät äänestäjät kysele tästä sote-uudistuksesta, jos palataan vielä tähän soteen, sosiaali- ja terveysuudistukseen. Te olette sanonut, että siellä kysytään, että milloin terveyskeskusten jonot lyhenevät ja niin edespäin, mutta siinähän on kyse nimenomaan sote-uudistuksen siitä. Miksi te väitätte, että ihmiset eivät ole kiinnostuneita sote-uudistuksesta? Kun tarkoitan sitä, että kun tässä käydään koko ajan sitä keskustelua niin byrokraattisella ylätasolla, että siinä ei kukaan pysy perässä. Ja kun se, mistä me keskustellaan, että miten saadaan riittävästi lääkäreitä terveyskeskuksiin niin, että niihin pääsee jonottamaan, että miten on riittävästi sairaanhoitajia, miten palvelut on riittävän lähellä, että ne turvataan tässä kuntauudistuksessa niin, että ne säilyy lähipalveluna eikä karkaa entistä kauemmaksi. Päivi Räsänen, olkaa hyvä. Kiitos. Juha Sipilälle haluaisin ensin vähän haastaa. Ymmärrän hyvin, että kun olet ensimmäisen kauden kansanedustaja, niin et tiedä välttämättä kovin syvästi niitä viime vaalikauden tapahtumia. Silloinhan odotettiin keskustajohtoiselta hallitukselta terveydenhuollon järjestämislakia. Olin itse sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen ja sitä todellakin odotettiin. Siinä on tietysti muitakin puolueita vastuussa tästä, mutta nyt todellakin ollaan menossa siihen, että tämä laki saadaan aikaan. Sen haluan sanoa, että minä en ollut missään vaiheessa luvannut sitä, että se tulee ennen vaaleja, mutta toivoin, että mahdollisimman pian. Mutta ei se nyt muutamasta päivästä eikä muutamasta viikosta ole kiinni. Mutta hei, se perusasia, jos mä saan jatkaa tähän peruskeskusteluun, niin se perusongelma näissä kuntien järjestämissä terveyspalveluissa ei todellakaan ole tämä ulkoistaminen. Meillä on alle 5% kuntien järjestämistä terveyspalveluista niin kuin ostetaan yksityisiltä, eli on näitä ostopalveluja. Ja kun meillä on se yhteinen tavoite, joka jo näkyy hallitusohjelmasta, että jatkossa juuri nämä erikoissairaanhoidon palvelut, joihin muun muassa Jutta Urpilainen viittasi, että ne tulee jatkossa järjestettäväksi näiden vahvojen peruskuntien tai sitten sote-alueiden kautta, niin aivan samalla tavalla siellä on se kunnallinen järjestäjä, niin kuin on sairaanhoitopiiritkin. Ei siinä olla minnekään ulkoistamassa, mutta se ongelma, mä haluan vielä tämän sanoa, se perusongelma meillä todellakin on se, että samaan aikaan, kun meillä ollaan aika matalien tuloerojen maassa, niin meillä terveyserot kasvaa. Siis se on todella huolestuttavaa, että meillä terveyserot kasvaa, ja se johtuu nimenomaan tästä, että meillä terveyskeskukset ovat jo 20 vuoden ajan jääneet kehittämättä. Me mennään tähän keskusteluun. Resursseja on lisätty erikoissairaanhoitoon ja terveyskeskuksiin. Päivi Räsänen, nyt pannaan poikki. Mutta loppukiteytys tälle osiolle. Nyt näyttää siltä, kun on 3 päivää vaali, kun teitä kuuntelee. Meillä on nyt tässä 8 erityyppistä
kuntauudistusta. Meillä on vähän niin kuin 8 erityyppistä sosiaali- ja terveysalan uudistusta. Eikö tämä ole hiukan ongelmallista yhdenkään teidän mielestä, jos katsotaan äänestäjän näkökulmasta? Siis itse asiassa meillä on aika lailla samanlaiset näkemykset. Mä väitän, että se perusnäkemys esimerkiksi keskustalla on aika samantyyppinen. Eli halutaan saman hallinnon alle perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito. Se on se perusnäkemys. Keskusta vaan haluaa enemmän siihen hallintoa. Perussuomalaisilla tosin ei ole minkäänlaista mallia, mutta meillä on kyllä. No niin, me jatkamme tätä sote-keskustelua. Tämä on aivan uskomatonta puhetta. Hallitukselle on minkäännäköistä esitystä. Perussuomalaiset tehdään jonkun muun esityksen, että ne voi vastustaa sitä. Ei, nyt ollaan taas eläintarhassa. Hyvät ystävät, me ollaan TV-studiossa, ei eläintarhassa. Me olemme täällä tänä iltana. Lyhyt kommentti ja yksi kerralla, mä pyydän. Aivan lyhyet kommentit, mennään sitten eteenpäin. Tässä mä saan kaikkien eniten äänestäjiltä palautetta, että miksi te palaatte aina sinne vanhaan. Kertokaa nyt, että miten tästä eteenpäin se järjestetään. No, me ollaan ainoa puolue, joka on kertonut, miten se järjestetään ja miten jaetaan tehtävät kotikuntien ja maakuntien välillä. Kunnat pystyvät järjestämään siellä ne lähipalvelut, päiväkodit, peruskoulun, niin edespäin. Mutta perusterveydenhuolto, erikoissairaanhoito vaatii isommat hartiat. Te saatte jatkaa kohta. Nyt, kuulkaa, me jatketaan tästä sote-asiasta, mutta päästetään välillä yleisö ääneen, jos sieltä tulisi hyvä kysymys joltain. Siellä taas se pitkä mies. Hei, siellä reunassa punaisessa kaulahuivissa, nouskaa ylös, kertokaa kuka olette ja mitä haluatte kysyä. Antti Aarnio Espoosta. Konkreettinen kysymys. Terveyskeskusmaksu. Pitäisikö poistaa? Miksi tai miksi ei? Oikein hyvä kysymys. Meillä on kyllä ja ei laput siellä voitte nostaa. Eli pitäisikö poistaa? Kyllä. Ja mitki tänne takaisin. Tämä on muuten Aalto-yliopiston nerojen mahtava keksintö, tämmöinen pehmeä mikki. Shoutbox nimeltään. Kaikilta mielellään joku lappu ylös sieltä. Tässä ei voi nyt olla niin kuin ei tai joo. Perustella sitten. Jos ensin nostatte lapun, niin mietitään sitten, saatteko perustella. Eli toisin sanoen, pitääkö terveyskeskusmaksuja nostaa? Ei poistaa. Se on vielä radikaali. Kaikki saavat perustella. Carl Haglund, olkaa hyvä, nopeat perustelut. No. Tämä on semmoinen asia, että kunnan pitää itse päättää, miten järkevästi tekee. Helsingissä on selvää, että se byrokratia vie niin paljon, että siinä voi olla järkevä. Toisissa kunnissa se byrokratia on niin pientä, että siinä on oikeasti jotain pointtia. Sitten se riippuu myös siitä, että montako kertaa vuodessa sun pitää käydä, jotta sun sitten on tullut se katto vastaan. Kunta voi järjestää nämä monella eri tavalla. Se, että sanottaisiin hallituksen toimesta, että nyt jokainen kunta tekee tämän samalla tavalla, se ei ole vaan järkevää. Ei, mutta tekin olette kuntavaaliehdokkaana siellä Espoossa. Niin, vastustan sitä, että se poistetaan. Paavo Arhimäki. Tämä on yksi meidän vaaliteemoista itse asiassa. Niin kuin tässä mainittiin, niin terveyserot on kasvanut. Ja yksi keskeinen syy siihen on, että terveyskeskuksia käyttää työttömät, käyttää lapsiperheet, käyttää eläkeläiset, monet pienituloiset. Ja vaikka se vajaan 15 euron terveyskeskusmaksu tuntuu pieneltä työssäkäyvältä, jolla on maksuton työterveydenhoito, niin se itse asiassa on monelle este mennä terveyskeskukseen. Ja kun samaan aikaan tiedetään, että kolmas osa näistä tuloista, mitä kerätään terveyskeskusmaksua, menee niiden keräämiseen byrokratiaan, niin eihän siinä ole. Ei siinä ole mitään järkeä. 85 miljoonaa menee valtakunnallisesti. Juha Sipilä, teidän mielipiteenne ja perustelunne. Menee pitääkö pois? Kunnat saavat päättää, jos me täältä päätetään, että se poistetaan, meidän pitää osoittaa siihen rahoitustilalle. Nyt on leikattu 3,4 miljardia kuntien palveluista ja olisi väärin, että viedään kunnilta oikeudet sitten kerätä maksu. Me ollaan Juha ja Kalle kanssa tässä samaa mieltä, että kuntien pitää osata tehdä päätös ja kantaa siitä myös vastuu. Toinen näkökulma on se, että kun maksuttomia palveluja ei ole, niin on ihan hyvä, että meidän näistä arvokkaista hyvinvointipalveluista peritään edes pieni maksu. Sosiaalisin perustein, eli esimerkiksi huono-osaisuuden tai pienituloisuuden perusteella, pitää aina olla mahdollisuus tehdä poikkeuksia. Mutta minä haluan, että meidän terveyskeskukset on semmoisia, että ne eivät ole vaan niin kuin Paavo haluaa, että siellä käy vaan sitten ne, nyt jotka eivät mene yksityiselle sektorille, vaan että meillä on erikoislääkäreitä terveyskeskuksissa, ja kun siellä on huippupalvelua,
paljon lääkäripalveluja myös, toisin kuin tällä hetkellä, niin siitä voi myös periä pienen maksun, mutta sosiaalisen perusteen myös poikkeuksia. Puheenjohtaja Urpilainen, ei mennä tähän keskusteluun, vaan varhemmäkin annetaan puheenjohtaja Urpilaiselle vastata. Niin käsittämätön hyökkäys toi Kataiselta. Mä uskon myöskin siihen, että kuntien... Saadaan myöhemmin, nyt mennään kierros läpi. Kuntien taloustilanteet vaihtelee ja kuntapäättäjät varmasti osaavat tehdä myöskin tästä asiasta päätöksiä. Helsingissä esimerkiksi sosiaalidemokraatit ajaa terveyskeskusmaksun poistamista. Ja mä uskon, että semmoinen tulevaisuuden unelma voisi olla se, että terveyskeskusmaksua ei perittäisi missään kunnassa. Mutta tästä asiasta päättää kuntapäät. Ehkä se isoin asia on se, että maksu ei saisi olla kenellekään este hakeutua terveyspalveluihin. Sitä kautta myöskin saadaan pitkän aikavälin säästöä. Vihreiden mielestä Suomen terveydenhuoltojärjestelmän suurin puute on se, että ihmiset ei saa apua ajoissa, he ei saa diagnoosia riittävän nopeasti ja terveyskeskusmaksus voi nostaa kynnystä sille, että ihminen menee hoitoon ajoissa ja se aiheuttaa lisää kustannuksia, jos ongelmat pahenee. Ylläpidetään hyvinvointia, ei hoideta pahoinvointia ja poistetaan terveyskeskusmaksut kunnissa kuntapäättäjien päätöksellä kussakin kunnassa. Soini, pitääkö? Niin, kysymys oli Espoosta ja perussuomalaiset kannattaa Espoossa maksun poistamista. Maksut pitää... ja muut asettaa maksukyvyn mukaan, ja kun veroja kerätään, niin se on parempi, että se kerätään veroina sellaisilta ihmisiltä, joilla on veronmaksukykyä enemmän, ja tätä kautta helpotetaan pienituloisia. Olennaista kuitenkin kuntapolitiikassa on se, että ne samat ihmiset, jotka päättää veroista, taksoista, maksuista, niin päättää menoista, ja se on tässä iso asia, joka on uhattuna, jonka näen olevan uhattuna. Terveyskeskukset on nimenomaan pienituloista ja köyhempien ihmisten turva, ja sen takia niihin pitää satsata. Päivi Räsänen, pitääkö maksuja poistaa? Nostin tuon punaisen lapun sen takia, että näitä terveyserojen kasvua ei ratkaista sillä, että terveyskeskusmaksut poistetaan, vaikka kyllä itsekin näen, että jos meillä olisi sellainen taloudellinen tilanne, että liikkumavaraa olisi enemmän, niin totta kai se olisi ihanteellista, että mitään maksuja ei perittäisi kunnallisista palveluista. Mutta tässä tilanteessa näen, että terveyserojen kaventamisen kannalta paljon oleellisempaa on se, että me saadaan terveyskeskusten arvostus nousemaan, me saadaan parannettua terveyskeskuspalveluja ja meidän tulisi saada terveyskeskuksista suorastaan kansallinen ylpeyden aihe niin, että niihin panostetaan rahaa ja siihen valitettavasti tarvitaan myös niitä maksuja. Ja sitten vielä sen sanon, että toimeentulotuen kautta saadaan niitä, pienituloiset saavat nämä terveyskeskusmaksut pois. Nyt jatkamme konkretialla ja jatkamme sillä, että puhumme vanhuksista, mutta tähän väliin katsomme vähän sitä konkretiaa. Maanantaina MOT-ohjelmassa tuli 102-vuotiaan Aino Timosen tarina, kun hän kamppaili vakituisen hoivapaikan saamiseksi. Katsokaa, hyvät puheenjohtajat. Nämä kotisairaanhoitajat on sitä mieltä, että Aino ei pärjää kotona. Tartetko silmälasia syödessä? En. Tuolla yhdessä lääkärin lausunnossakin sanotaan, että Aino ei pärjää yksin kotona. Mutta ei niistä ollut mitään apua. No niin. Tämän tuon tuohon, niin on helpompi. Ole hyvä. Kiitti. Kyllähän nyt vähintään 100-vuotiaan ihmisen pitäisi saada jo kaupungilta vanhainkotipaikka ja tuollaisessa tilassa oleva ihminen. Ja sitten kun eihän ole tarttunut näitä mitään sosiaalipalveluja, näitä kaupungilta vasta kuin yli 100-vuotiaana. Joo, kyllä mä soitin parikin kertaa tälle sosiaalihoitajalle ja viime viikon keskiviikkona hän sitten soitti mulle niin, että on päätetty niin, että ei Aino saa vielä vakipaikkaa, että kun hän tosiaan pärjää kotona. Ja pärjää siinä, kun on niin väsynyt ja rauhallinen, että ei pääse karkuun. Joo. Loppujen lopuksi kävi niin onnellisesti, että rouva Timonen sai sitten tämän vanhainkotipaikan. Puheenjohtajat, siinä aika hurjaa tarinaa, että kotisairaanhoito sanoo, että rouva Timonen ei pärjää. Lääkärit sanovat, että rouva Timonen ei pärjää. Miten tilanne on tämmöinen? Ville Niinistö. No, tämä on se asia, mikä me halutaan vanhuspalvelulailla korjata. Eli meillä on erilaisia oikeuskanslerin huomautuksia siitä, että eri kunnissa ei ole pystytty täyttämään velvoitteita.
Ja sen takia me laitetaan 160 miljoonaa euroa siihen, että laitetaan laitoshoidon vähimmäis-ihmisoikeusminimi kuntoon laitoshoidon hoitoisuudessa, varmistetaan, että paikkoja riittää, varmistetaan palveluasumisen, kotihoidon tuen saamisen riittävyys, omaishoidon tuki. Ja olennaista on se, että jokainen vanhus saa aikaisessa vaiheessa henkilökohtaisen hoitosuunnitelman niin, että ylläpidetään sitä hyvää täysipainosta elämää ennen kuin ajaudutaan tilanteeseen, että hoidon tarve on suuri ennen kuin saatu sitä apua kertaakaan. Ja tätä kautta päästään puuttumaan näihin ongelmiin ja vähennettyä myös kustannusten nousua, kun sen avun saa ajoissa. Sanoitte siinä vanhuspalvelulaki juuri äsken, joo, tuli semmoinen lausunto, että se ei kuitenkaan velvoita oikeastaan kuntia. Jutta Urpilainen. Mä sanoisin näin, että Suomi on monessa asiassa maailman paras. Peruskoulu on meillä maailman parasta laatua, mutta kyllähän vanhusten hoito on ollut semmoinen suomalaisen yhteiskunnan häpeäpilkku. Ja sen takia on todella hienoa, että ensi vuonna heinäkuun alussa astuu voimaan vanhuspalvelulaki. Se on ollut niin pitkään meidän unelma. Mutta miten se sitoo kunnat toimimaan sen mukaan? Se sitoo kunnat toimimaan ja ennen kaikkea se tuo tasa-arvoa vanhuspalveluihin, koska tällä hetkellä se ongelma on juuri tämä, mikä tässä insertissä nähtiin, että osassa kunnissa vanhuspalvelut on hoidettu hyvin. Meillä on erittäin hyvin toimivia hoitoyksiköitä, mutta se ongelma on se, että meillä on myöskin niitä hoitoyksiköitä, joissa vanhuspalvelut on hoidettu huonosti. Ja sen takia esimerkiksi se, että hoitajien määrän alimitoitukselle tulee nyt nollatoleranssi. Meillä on yksi hoitaja kahta ikäihmistä kohti, joka on se vähimmäistaso, jonka alle ei yhdessäkään hoitoyksikössä missään Suomen kunnassa saa mennä. Niin se on yksi esimerkki tästä tasa-arvosta. Timo Soini. Niin kyllä tässä vanhuspalvelulaissa kävi ikävä kyllä niin, että kuuhun kurkotettiin ja katajaan kapsahdettiin. Eli 0,7 oli se, mistä puhuttiin kuukausitolkulla. Se, mitä tuli, oli 0,5 käytännössä se, mikä on minimina olemassa ollut. Ratkaisu, iso ratkaisu tähän on omaishoidon parempi resurssointi. On häpeällistä, että sinipunapuolueet irtisanoivat Vantaalla omaishoitosopimukset loppuvuodeksi. Tässä niin kuin näkee, että mitä se sitten käytännössä on. Puheet on kauniita kuntapäättäjillä. Kannattaa nyt katsoa, että siellä Paalutorilla voisi Paavokin käydä kuuntelemassa kansaa, niin siellä puhutaan näistä asioista. Kelan maksettavaksi omaishoito, koska silloin se tulee samanlaiseksi kaikkialla Suomessa. Se olisi se olennainen asia. Vähän ytimekkäämmin nyt. Paavo Arhinmäki. Minusta on hyvä, että Timo Soini otti esiin, että Vantaan, koska se on tyypillinen esimerkki siitä, että siellä ollaan mieluummin leikkaamassa rajusti kuin korotetaan veroa. Ja tässä politiikassa vasemmisto ei ole ollut mukana, koska mä oon nähty se, että miten hirvittävään tilanteeseen se ajaa palveluita. Ja tämä on niin kuin semmoinen yksi erittäin iso kysymys koko kunnallisvaltuustossa, mutta tästä vanhuspalveluista, niin mielestäni on oleellista se, että nyt tulee se jokaisen se henkilökohtainen oikeus siihen, että voidaan arvioida se hoidon tarve. Ja kun tiedetään, että joku 75-vuotias voi olla huomattavasti paremmassa kunnossa kuin joku 65-vuotias, niin pystytään se katsomaan. Ja toinen se, että loppujen lopuksi kuitenkaan ei kannata mennä laitoksen ennen kuin se on oman hoidon takia tarpeellista. Paljon parempi on, että voi olla kotona, kotihoitoa tuetaan, omaishoidon palvelut on kunnossa niin, että omaishoitajilla on mahdollisuus aidosti pitää niitä vapaapäiviä, että jaksaa olla mukana. Okei, tämä on kiitos. Inhimillistä. Pidetään taas ytimekkeitä puheenvuoroja. Carl Haglund, olkaa hyvä. Tämä hallitus panostaa enemmän vanhusten huoltoon kuin kukaan muu hallitus on koskaan tehnyt. Ja pidän vähän ikävänä, että tässä muun muassa perussuomalaiset noin kielteisesti kommentoi, että Timo, tämä on tosi hieno uudistus. Varmaan harmi, että te ette ole mukana sitä toteuttamassa, mutta tosiasia on se, että tämä on hieno asia. Toinen asia, mikä liittyy vähän siihen ulkoistamiskeskusteluun, tämä myös osoittaa sitä, minkä takia me tarvitaan kuntiin kumppaneita, joissa kolmas sektori, diakonia, säätiöt ja vastaavat ovat myös mukana auttamassa kuntia niin, että meillä on tarpeeksi niitä paikkoja. Et sen takia myös tämä yksityistämismörkö, mikä on kaivettu jostain nyt just ennen vaaleja, niin se on aika ikävä sen takia, että 40% meidän vanhustenhuollon paikoista tuotetaan muiden kuin kuntien toimesta. Ja tämä on hyvä muistaa tässä keskustelussa. Soin kommenttia sitten Räsänä. Vastata, että RKP:lle ja Carl Haglundille tulee erinomainen tilaisuus tänä syksynä olla poistamassa terveyskeskusmaksua osana budjettisopua Espoossa.
Aivan erinomaista. Äsken sitä vastustit. Nyt täällä me voidaan sitä yhdessä ajaa ja te olette siinä mukana, koska te olette joka sopimuksessa mukana. On sen sisältö mikä tahansa. Okei. Tähän nyt. Okei. Tämä ei lopu koskaan, Räsänen. Joo. Tässä Paavo Arhinmäki mainitsi tästä vanhuspalvelulain sisällöstä, mutta vähän täsmennän sitä, että nyt tässä laissa tulee myös oikeus, ei pelkästään siihen palvelutarpeen arviointiin, niin kuin meillä tällä hetkellä on ikäihmisillä, vaan myös oikeus niihin itse palveluihin. Kyllä, ja jos mennään tähän näin. Inserttiin ja tähän ikäihmisen tarpeeseen saada vanhainkotipaikka, niin nyt on kuntapäättäjillä kerta kaikkiaan, kun tämä laki tulee voimaan heinäkuussa, ensi vuoden heinäkuussa, niin tehtävä ja velvollisuus valvoa ja toteuttaa sitä lakia niin, että ikäihmiset saavat juuri sen palvelun, joka heille tämän palvelutarpeen arvion mukaan. Ihan niin kuin tässä todettiin, katsotaan aiheellisesti. Räsänen, kun te suurin... olette tiukan linjan kannattaja, niin tässä puhutaan paljon nyt velvoitteista ja toisaalta oikeuksista. Ne on kaksi eri asiaa. Mitä jos kunnat eivät lähde toteuttamaan tätä? Niin mitä sanktioita teillä on takata? No ensinnäkin me on jo sovittu siitä, että jos kunnat eivät lähde toteuttamaan esimerkiksi tätä riittävää henkilöstömitoitusta, niin sitten säädetään sellainen asetus, jolla kunnat pakotetaan siihen. Eli silloin jatketaan tätä niin kuin tiukentamista, mutta se mikä tässä on myös hyvin oleellinen, mikä nyt ei ole tullut tässä keskustelussa esiin, on se, että ne suurimmat puutteet meillä itse asiassa tällä hetkellä on siellä ikäihmisten kotipalveluissa ja kotihoidossa. Ja nyt ensimmäistä kertaa ollaan tuomassa laatusuositukset ja jopa niin kuin henkilöstömitoituksia tähän kotipalveluihin, vanhuksille annettaviin kotipalveluihin. Tämä on erittäin tärkeä uudistus ja kuntapäättäjät ovat nyt aivan ratkaisevassa asemassa ja sen takia on niin tärkeää, että keitä kuntapäättäjiä sinne valitaan. Kristillisdemokraatit vahvasti näitä vanhuspalveluiden. Sen takia olisi varmaan ihan kivaa, että tämä sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistuskin olisi valmiina, eikö niin? Näin no, voisimme kuvitella. Mutta laki on tulossa se ensin on tulossa, se on totta. Kyllä. Katainen. Helppo kompata, mitä Päivi sanoi tuosta vanhuspalvelulain sisällöstä ja niistä prioriteeteista. Eli me olemme sopineet, että mikäli laitoshoidossa tavataan vielä epäinhimillistä hoitoa, niin sitten tulee sitovat lainsäädännölliset kriteerit. Mutta oikeastaan pyysin puheenvuoroa sen takia, että meillä on paljon parannettavaa ikäihmisten hoidossa, mutta kyllä meillä on paljon hyvääkin hoitoa. Meillä on sitoutunutta koulutettua henkilökuntaa, upeita hoivakoteja ja upeita kotipalvelumuotoja, mutta niitä ei vaan ole riittävästi, kun ikäihmisiä tulee jatkuvasti lisää. Mikään laki ei takaa hyvää hoivaa, mikäli kunta ei ole riittävän elinvoimainen. Eli että sillä on riittävästi omia verotuloja, joita se voi käyttää vaikkapa ikäihmisten hoitoon. Mä olen lähipiirissäni seurannut tämmöistä arkipäivää, omaishoitaja pariskunnan arkipäivää, jossa heidän elämässään kaikkein tärkeintä on se, että on henkilökohtainen avustaja omaishoidettavalle. Ja sitten yli 65 vuotta täyttäneille ihmisille kunnalla on varaa tarjota myös kuntoutusta. Ja kun mä oon miettinyt, että voiko tässä kunnassa, jossa huoltosuhde nousee, eli ikäihmisiä on entistä enemmän, 15 vuoden päästä tämmöinen arki olla totta. Ja se on minua ainakin hirveästi kannustanut tekemään näitä rakenteellisia uudistuksia, jotta rahaa riittäisi sitten siihen palvelun tekemiseen. Eli tässä on kysymys, mikään laki ei takaa hyvää hoitoa, ellei kunnalla ole varoja, ja kunnan pitää olla riittävän vahva, jotta sillä on varoja. Puhutaan lisää tästä epätasa-arvoisuudesta eri kunnissa, mutta siirrytään alemmalle tasolle, eli vähän sinne terveyskeskuksiin ja lääkäreihin. Meillä on Twitter-kysymys. Näin kysyy @S. Niinivaara. Olisi kiva kuulla puheenjohtajan näkemys siihen, miten lääkäreitä saadaan terveyskeskuksiin. Kaikilla nousi käsi ylös. Karl Haglund, olkaa hyvä. Tämä on semmoinen asia, missä meidän pitää saada meidän terveyskeskukset niin toimiviksi ja houkutteleviksi, että se lääkärit haluaa sinne töihin. Nimenomaan. Jotkut ovat tähän tarjonneet nyt siitä, että pakotetaan lääkärit sinne töihin. Se tarkoittaisi vain siitä, että nuoret lääkärit olisivat siellä ehkä vuoden, sen jälkeen jatkavat johonkin muualle. Jos saadaan tarpeeksi isoja toimivia organisaatioita, joissa lääkärit pääsevät johtavaan asemaan, saavat kehittää ja vaikuttaa omaa työhönsä, mutta silloin se homma lähtee toimimaan. Nimenomaan. Haasteena on nyt se, että keskustellaan siitä, että olisi pakko mennä töihin. Eihän lääkärit haluavat terveyskeskuksiin pakoa töihin. Ja nyt tähän saadaan kannustavuutta. Kalhaklubi, teillä on kaikilla taas punaiset vihreät laput. Vastatkaa ensin tähän. Jatketaan sitten. Pitääkö lääkäreitä velvoittaa tekemään niitä enemmän? Niitä velvoitetaan jo. Kysyn enemmän. Kuunnelkaa. Eli enenevissä määrin velvoittaa, kyllä vai ei? Mieluummin Soini, Jompi, kumpi?
tässä on... Koska tämä pitää pystyä vastaan. Jutta Urpilainen, minkä takia kyllä? Sen takia, että me tarvitaan lisää lääkäreitä terveyskeskuksiin. Meillä on tällä hetkellä 9 kuukauden velvoite erikoistuvilla lääkäreillä työskennellä terveyskeskuksissa. Eikö se riitä? Ei, se ei riitä. Me halutaan pidentää, siis sosiaalidemokraattien mielestä sitä pitää pidentää. Se on yksi keino saada lisää lääkäreitä terveyskeskuksiin, mutta se ei ole ainoa keino. Saanko Päivi vastata? Sen lisäksi tarvitaan lääkärikoulutuksen aloituspaikkojen lisäämistä, ja hallitus on päättänyt 150 aloituspaikkaa pannaan sinne lisää. Sen lisäksi tarvitaan myöskin parempaa johtamista terveyskeskuksiin. Joo, ja siitä mä oon sun kanssa samaa mieltä, että terveyskeskuksen pitää olla vahvoja, niin vahvoja, että siellä lääkärit voi hieman erikoistua, pitää olla työparitoimintaa hoitajien ja lääkäreiden välillä. Eli tarvitaan monia keinoja. Ei tämä kuulostaa hirveän kauniilta, mutta pysytään tässä peruskysymyksessä. Joo. Eli pitääkö velvoittaa enenevissä määrin tekemään töitä siellä terveyskeskuksessa? Pitäkää ylhäällä ne vastaukset, kun ei katsojat ehtineet nähdä vielä, että mitä mieltä te olette. Ja Arhinmäki kommentti, oliko... Molemmat laput pystyvät. Joo, kyllä, juuri näin. Vastauskin kuulostaa ensi kautta. No niin. Annetaan nyt Arhinmäen vastata. Saanko Niinistö vastata? Toki. Kiitos. No ensinnäkin monesti ajatellaan, että se on, että heti valmistumisen jälkeen, tämä keskustelu, miksi me nostin molemmat, että lähdetään siitä, että heti valmistumisen jälkeen pitäisi olla tämmöinen jakso, pakollinen jakso. Se ei toimi sillä tavalla, että heti on, vaan myöhemmässä vaiheessa, kun on tämä erikoistuminen, niin sitä voitaisiin pidentää ja sitä kautta hakea. Kuinka paljon? Toinen, mutta miten saadaan lisää lääkäreitä terveyskeskuksiin, joka olisi minusta paljon oleellisempi kysymys, tähän vain yksi keinoista, on se, että ensinnäkin terveyskeskuksissa lääkärit ja sairaanhoitajat kokee monesti, että joutuu tekemään liukuhiina työtä, liian vähän aikaa per potilas, ei koeta, että pystytään niin kuin antamaan sitä kaikkea osaamista, mikä on. Eli tämä pitää saada kuntoon. Ja toinen semmoinen, että kun kysytään, että mistä saadaan lisää rahoitusta meidän terveyspuolelle, niin kyllä Kelamaksut, jotka tällä hetkellä valuu rikkaimpiin kuntiin ja isotulosimmille, niin pikkuhiljaa pitäisi siirtää julkinen raha julkisiin palveluihin, ja tätä kautta me saadaan parannettua meidän julkista terveydenhoitoa. Nyt konkretiaa terveisiä äänestäjille. Miten lisää lääkäreitä terveyskeskuksia? Kaikki saavat vastata, olkaa ihan rauhassa, minä lupaan. Mutta otetaan tuosta nyt Sipilä äänet, että edetään kivasti eteenpäin. Sain Pirkanmaalta kokeneilta terveyskeskuslääkäreiltä kirjeen, jossa he osoittivat yhdeksän kohtaa, jossa he kävivät läpi tätä problematiikkaa. Yksi oli se, että tarvitaan seniorilääkäreiden tukea. He ovat monesti siellä yksin tekemässä töitä. Ja sen takia se ei ole haluttu työpaikka, vaan halutaan sairaalaan, jossa on yhteisen tuki. Ja tähän tuo myöskin tämä meidän oma mallimme ratkaisun, koska silloin päästään isompaan yhteisöön ja siellä on myöskin etenemismahdollisuudet ja se seniorituki. Okei, ja sitten toinen, jos nostan vielä toisen asian siellä. Lääkärit kokevat myöskin, että tehdään paljon turhaa työtä. Me, jotka olemme käyneet lääkärissä, niin kuin kaikki varmaan olemme, huomaamme, että aika iso osa siitä menee tietotekniikan parissa siitä lääkäriajasta. Ja tietotekniikan uudistus, tietojärjestelmien uudistaminen, yhtenäistäminen, tämä on iso kysymys. Ja tämä oli myöskin yksi keskeinen osa siellä lääkäreissä. Arvatkaapa, kuka tästä iloitsee erityisesti. Tästä iloitsee Piraattipuolueen puheenjohtaja Harri Kivistö. Nimittäin hän on lähettänyt meille pienpuolueen kysymyksiä. Hän kohdistaa sen Jyrki Kataiselle. Tämä menee ihan kuin juna, nimittäin te olette seuraavana vuorossa. Hän kysyy näin. Miksi tietojärjestelmien kilpailutukset ovat järjestelmällisesti epäonnistuneet? Kulut kasvavat, yhteensopivuutta ei ole, käyttöliittymät ovat vaikeita. Vastatkaapa Harri Kivistölle, Piraattipuolueen puheenjohtaja. Tämän tuskan jakaa varmaan ihan jokainen. Sekä valtion tason päättäjä että kuntatason päättäjä. Mä luulen, että yksi syy on ihan yksinkertaisesti osaamisen puute. Ei ihan tarkkaan tiedetä, mitä halutaan, ja sitten oikein tarkkaan tiedetä, miten pitäisi kilpailuttaa. Eli tässä ei varmaan kellään ole pahaa tahtoa. Mutta mä tähän itse varsinaisen kysymykseen. Mä olen itse asiassa Juhan kanssa ihan samaa mieltä siitä, mitä sanoit. Tässä on muita hyviä ratkaisukeinoja myös tullut. Mä en usko siihen semmoiseen niin kuin pakkotyövelvoitteeseen, koska terveyskeskus on niin arvokas osa suomalaista hyvinvointijärjestelmää, että sinne pitää haluta. Yksi konkreettinen ajatus Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirin keskuudessa selvitetään nyt, voitaisiinko terveyskeskuksiin sieltä erikoissairaanhoidon puolelta ohjata lastenlääkäreitä. Eli että se ei ole aina niin, että pitää lapsiperheen pitää mennä yksityiselle, ottaa lähete ja sen jälkeen keskussairaala, vaan että keskussairaala erikoislääkäreitä tuotaisiin
terveyskeskukseen lasten tauteen. Saanko esittää tarkentavan kysymyksen, Katainen, kun nythän on fakta se, että erikoisterveydenhuollossa on 2/3 resursseista. Siellä on valtaosa lääkärivirosta. Eli kokoomus olisi valmis siirtämään näitä lääkärivirkoja. Tämä on meidän uudistuksen sydän. Kyllä. Tämä on se sydän, eli että erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuolto ja myös sosiaalipalvelut on kaikki yhdessä. Tähän vain ihan lyhyesti lisään sen, että toinen tämmöinen arkipäivään liittyvä tarve on esimerkiksi naisten tautien gynekologia. Miksi niitä ei ole terveyskeskus tai urologeja. Aina pitää mennä keskussairaala yksityisen sektorin kautta, mikäli haluaa saada hoitoa. Eli terveyskeskusten vahvistaminen kerta kaikkiaan on se meidän keskeinen tavoite. Urpilainen vastasi jo tähän, eli jatketaan edelleen tästä kysymyksestä, miten saada lisää lääkäreitä terveyskeskuksiin. Niinistö. Mun mielestä tässä on nyt hyvä tahto, että meidän pitää vain toteuttaa nämä asiat. Ja mä haluaisin korostaa sitä, että kun puhuu terveyskeskuslääkäreiden kanssa ja lääketieteen ammattilaisten kanssa, niin itse asiassa se ongelma, missä tapahtuu sitä hallitsematonta yksityistämistä, on se, että julkinen terveydenhuolto on rapautunut sen kannalta, että siellä ei henkilöstö välttämättä viihdy ja he siirtyy yksityisten terveysasemien puolelle. Ja sitten toisaalta myös tämä työterveyshuolto asiakkaiden puolella on houkuttelevampaa. Ja tämä on se asia, mihin sote-uudistuksella yritetään puuttua, niin että vahvistetaan terveyskeskuksia, perusterveydenhuoltoa, voidaan siirtää erikoissairaanhoidon puolelta sinne jonkun verran tehtäviä, jolloin sinne lääkärien niin kuin, uramahdollisuudet lavenee siellä. Ja sitten meidän pitää parantaa sen työn sisällön houkuttelevuutta. Juha Sipilällä oli aivan oikeat lääkkeet siinä, ja nämä pitää vaan panna toimeen. IT-hankinnoista sanoisin myös yhden asian, eli siinä me ollaan tehty kyllä isoja virheitä, jossa vihreät on halunnut avata kaikissa kunnissa sitä päätöksentekoa, koska siellä pari toimittajaa niin hallitsee näitä ei markkinoita. Eli Timo Soini, te vastasitte jo tähän lääkärikysymykseen. Mielellään vastaisin, kun tästä asiasta varmasti tiedän jotain, koska tunnen aika läheisestikin lääkäreitä, etenkin lääkärin. Niin, kyllä aivan oikein. Niin jos mä nyt saan kertoa, miten tämä asia on. Kyllä. Ja teen sen mielelläni. Se on kokonaisvaltainen asia. Täytyy olla, lääkärilläkin on muu elämä. Siinä on lomat, siinä on koulutusvapaat, siinä on huolehdittava jaksamisesta, päivystyksestä, palkkauksesta. Tätä voidaan hoitaa syrjäseutulisillä opintolainojen osittaisella anteeksannolla, jos lähtee syrjäseuduille. Ja tämä koko asia, ja sitten se, mistä nyt voin sanoa kanssa, on samaa mieltä kuin Sipilä. Eli se todellakin, että on se vanhempi kollega siinä tukena ja turvana, koska silloin nuorempi lääkäri ei automaattisesti lähetä erikoissairaanhoitoon, koska pelkää virhettä. Ei saa pelätä, ei tarvitse pelätä. Ja tätä kautta, jos nämä hoidetaan kuntoon, myös se, että lääkäri on ihminen, hänellä on omaisia, hänellä on oma elämä, niin silloin ne eivät valu tänne yksityisille firmoille, jotka sitten hoitavat nämä asiat ikään kuin paremmin kuin julkinen terveydenhuolto. Tässä on ratkaisu. Hyvä, Timo. No niin, ja vielä Päivi Räsänen, olkaa hyvä. Sitten mennäänkin tähän ulkoistamiskeskusteluun sen jälkeen. Päivi Räsänen, olkaa hyvä. Siis terveyskeskusten lääkäripulaa ei todellakaan ratkaista nuorten vastavalmistuneiden lääkäreiden pakkoharjoittelulla, vaan sillä, että sinne saadaan kokeneita, pitkäaikaisia, ammattitaitoisia terveyskeskuslääkäreitä. Ja se avain on siinä, että me saadaan ikään kuin saman työnantajan, saman hallinnon alaisuudessa yhdistettyä erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuolto, jolloin terveyskeskukset tulevat myös houkuttelevimmiksi paikoiksi, kun siinä saadaan tätä konsultaatioapua, saadaan seniorilääkäreiden neuvontaa, saadaan myös kenties sitä, että lääkärit voivat vaihtaa välillä työpistettä, voivat käydä välillä vaikkapa siellä sairaalassa ja sitten palata terveyskeskukseen. Mä haluan sen verran kertoa, että kun itse aikanaan valmistuin lääkäriksi, niin kyllä se terveyskeskuksen meno, se oli todella vaativa paikka, että mulla oli semmoinen iso kassillinen kirjoja mukana, jota aina sitten potilaan lähetin laboratoriokokeeseen ja sitten yritin siinä välillä selata. Ei ollut ketään keneltä kysyä. Silloin ei ollut minkäänlaista järjestelmää. Se on todella vaativa paikka. Toivottavasti parantuneet. Päivi Räsänen. Mutta mä ihmettelen sitä, mä haluan sen vielä sanoa, mä ihmettelen sitä, että työväenpuolue, sosiaalidemokraatit, ovat lähteneet tälle linjalle, että nyt pakko velvoite, sinne. Velvoite
laitetaan yhdelle ammattikunnalle, yksi ammattikunta. Entäs jos meillä tulee pulaa vaikkapa hoitajista tai tulee pulaa jostain muusta ammattikunnasta, laitatteko te silloinkin heidät pakkotöihin? Kyllä. Pakkovelvoitteihin. Meillä itse asiassa esimerkiksi puolustusvoimien hävittäjä lentäjillä on tämmöinen velvoite. Se on ihan eri asia, te tiedät, että se on valtion virka. Päivi, saanko mä vastata, kun sä puhut mun päälle nyt koko ajan mun päälle. Meillä on tällä hetkellä olemassa 9 kuukauden velvoite erikoistavilla lääkärillä työskennellä terveyskeskuksessa. Se kuuluu koulutukseen, kyllä. Se ei velvoite, se kuuluu koulutukseen. Päivi, sä puhut koko ajan mun päälle, huomaat sen. Me ollaan varmaan niin tosi innostuneita kaikki tästä asiasta, mutta jos silti annettaisiin jokaisen puhua vuorotelle. Eli meillä on 9 kuukauden velvollisuus tällä hetkellä erikoistavilla lääkärillä työskennellä terveyskeskuksissa, ja tätä velvollisuutta me halutaan pidentää. Se on yksi tapa saada lääkärit terveyskeskuksiin. Mä haluan ottaa yhden esimerkin tästä. Ei nyt esimerkkejä. 15 vuotta sitten Karjaalla jouduttiin yksityistämään terveyspalvelut, koska sieltä käytännössä lääkärit katosi julkisesta terveydenhuollosta. Nyt Raaseporin kaupunki on niin vahva ja elinvoimainen, että sitä kautta sinne on pystytty rakentamaan myöskin vahva terveyskeskus, ja julkinen palvelutuotanto on nyt se tapa, jolla terveyspalvelut siellä järjestetään. Kyllä sillä kunnallakin on merkitystä siihen, löytyykö meille lääkärit terveyskeskuksiin, ja onko nyt meidän täytyy hankkia sinne erotuomarin pilli tänne näin, Jani, kun punainen kortti, keltainen kortti. Mutta Jutta Urpilainen, te otitte siellä esiin tämän ulkoistamisen, niin viime perjantaina Valkeakosken Sanomissa oli yleisöstä kirjoitus, en tiedä oletteko sitä lukeneet. Siinä hoivakoti Väinämöisen hoitajat pyysivät omaisilta anteeksi sitä, etteivät resurssien puutteesta johtuen pysty hoitamaan ikäihmisiä tarpeeksi hyvin. Tämä tapahtui siis sen jälkeen, kun kaupunki oli osittain ulkoistanut vanhustenhuoltopalvelunsa Mediverkko Oy:lle, ja näin vastasi toimitusjohtaja Janne Järvenpää. Haastava taloudellinen tilanne pakottaa kuntia etsimään tehokkuutta, mikä on Mediverkolle valtava mahdollisuus. Nyt otetaan väittely tästä ulkoistamisesta. Vasemmistoliitto on julistanut, että puolueen tärkein vastustaja näissä vaaleissa on kokoomus. Siispä Paavo Arhinmäki ja Jyrki Katainen, hörpyt vettä, ja nyt tervetuloa pöytään. Saatte 2 minuuttia aikaa väitellä siitä, että onko palveluiden ulkoistaminen hyvä asia kuntalaisten kannalta. Paavo Arhinmäki saa aloittaa, ja alkaa nyt. Jos aloitetaan kotikunnasta Helsingistä, niin meillä kokoomus yritti Helsingissä Kontulan terveysasemaa ulkoistaa, vaikka se oli selvitysten mukaan kalliimpaa kuin julkinen, vain sen vuoksi, että haluttiin kokeilua tästä. Tämä osoittaa sitä, että minkälaista ajattelua, ideologista mallia taustalla on. Se iso ongelma on se, että meillä tulee monikansalliset yritykset korppikotkina tänne meidän terveydellä tekee bisnestä. Omistajat on pääomasijoittajia, siirtää rahat veroparatiiseihin. Tässä heikkenee palvelut, tässä ei saada verotuloja. Kokoomukselle tämä asia ei ole mikään ideologinen kysymys. Me suhtaudumme tähän käytännönläheisesti tarkoittaen siten, että meille laatu ja palvelun saatavuus on tärkeä. Eli mä tiedän sen, että teille tämä on ideologinen kysymys, että kaikki yksityiset hoivakodit tai kaikki yksityiset yritykset, jotka tuottavat hyvinvointipalveluja, ovat vastenmielisiä syystä tai toisesta. Mutta mä haluaisin vain tämän todeta vielä, että tämä peruslinjaus lähtee siitä, että kunnan ei pidä missään tapauksessa lähteä sille tielle, että se on niin heikko, että se joutuu yksityisten markkinoiden armoille. Kunnan pitää olla niin vahva, että se kykenee tuottamaan omia palveluita, jos se haluaa osan palveluista yrityksiltä tai vaikkapa SOS Lapsikylältä lastensuojelutapauksessa tai Mannerheimin lastensuojeluliiton iltapäiväkerhoissa, niin se voi sitä ottaa, kunhan laatu ja hinta ovat kohdallaan. Tämä teidän palvelualoite, jota te ajatte, on nimenomaan kysymys siitä, että mitä tahansa palveluita koko ajan on kilpailuttamisuhan alla, epävarmuudessa työntekijät, monesti kuntien työntekijät, joilla on pienemmät palkat, naisvaltaiset alat, 80% kuntien työntekijöistä naisia. Yksityistäminen on myös tasa-arvokysymys. Yksityistämiseen heikennetään naisten asemaa. Mutta siinä mä haluan sanoa sen, että me tuetaan kyllä paikallista yrittäjyyttä. Mutta esimerkiksi lastensuojelussa, vaikka perhekodeissa, niitä hoitaa nykyään pienet yrittäjät, perheyritykset. Juuri ja tällä näin. Hetkellä suuret yrittäjät tulee, nämä monikansalliset yritykset tulee vielä ostaa niitä. Kiitos. Tätä me jos hyväksy vastata, kun tätä koko ajan. Mä jatkan tässä vielä, koska tämä meni vähän epätasoisesti. Mutta väittely on taitolaji. Okei. Näin se menee. Jutta Urpilainen, miksi ulkoistaminen on niin paha asia? Mä näen niin, että jatkossakin
se pääpalvelun tarjoaja ja tuottaja pitää olla julkinen sektori. Sitä voidaan täydentää juuri niillä Mannerheimin lastensuojeluliiton palveluilla, urheiluseurojen palveluilla, kansalaisjärjestöjen palveluilla ja paikallisten pienten ja keskisuuren yrittäjien tarjoamilla palveluilla. Sosiaali- ja terveydenhuollossa meillä on monia hoivakoteja esimerkiksi pienten ja keskisuurten paikallisten yrittäjien järjestämiä, mutta se kehitys, josta mä oon huolissani, ja mä toivon, että me kaikki voitaisiin jakaa tämä huoli, on se, että meillä on kilpailutuksia voittanut suuria monikansallisia pääomasijoittajia taustaisia yhtiöitä. Ja kun nämä yhtiöt voittavat kilpailutuksia, niin saavat itsellensä sitä kautta monopolin, nostavat hintoja. Ja pahinta on se, että nämä kustannukset nousee veronmaksajille ja verotulot pahimmassa tapauksessa menee veroparatiiseen. Okei, ja tätä tämä, kehitystä tämä selvä, tämä on teidän mielestänne paha asia. Mutta, kyllä. Kyllä, mutta kun meidän toimittajamme kävi läpi Suomen 20 innokkainta ulkoistajakuntaa. Niiden joukossa on peräti siis 14 kuntaa näistä 20, joissa SDPn hallussa on yli 20% valtuuston paikoista. Miten te selitätte, Jutta Urpilainen, nyt sen, että SDP-puheet ja teot ovat räikeässä ristiriidassa? Minulla on se paperi täällä, jos te haluatte tutustua siihen. No jos me otetaan vaikka esimerkiksi Tampere, jossa me olemme toiseksi suurin puolue tällä hetkellä. Me olemme vastustaneet siellä sekä ulkoistamis- että yksityistämispäätöksiä, vaikka kaupungin tietotekniikkakeskusta tai Tampereen aterian ulkoistamista. Mutta ette ilmeisesti Pieksämäellä, ettekä Pyhäsäällä. Ja sen takia minä sanoin juuri tässä, että esimerkiksi Tampereella tilanne on ollut se, että vaikka me olemme toiseksi suurin puolue, me olemme siellä ikään kuin oppositiossa, koska vallassa Tampereella on niin sanottu XL-ryhmä, jossa on vihreät, keskusta, kokoomus ja kristillisdemokraatit. Mutta mä sanoinkin, että 20 innokkainta ulkoistajakuntaa, niiden joukossa 14 kuntaa, joissa teidän puolueenne on yli 20%. Ette nyt vastaa siihen, mistä se johtuu. No sitten, jos katsotaan esimerkiksi Lahtea. Lahden kaupungissa oli se tilanne, että oli pakko aina esimerkiksi. Lahti ei ole tällä listalla, Urpilainen. No otetaan Vantaa. Otetaan Vantaa. Otetaan Vantaa, mihin Jyrki viittasi aikaisemmin. Ei Vantaakaan ole tällä listalla. Otetaan Vantaa. No, mä en tiedä, mitä kaikkea siellä listassa on, koska sä et luetellut, mutta Jyrki mainitsi Vantaan aikaisemmin. Jos otetaan Vantaa. Siellä Hakunilan terveysasema jouduttiin yksityistämään yksinkertaisesti siitä syystä, että sinne ei saatu lääkäreitä. Eli kun se oli julkisena palveluna tarjolla, me ei saatu sinne lääkärin virkoja täytettyä, ja tästä syystä palveluasema jouduttiin, tuo terveysasema jouduttiin yksityistämään. Eli totta kai sosiaalidemokraatitkin ovat olleet pakoon edessä tekemässä näitä päätöksiä, mutta se ei ole se tahtotila, ja sen takia me halutaan tehdä näitä uudistuksia, jotta tässä tilanteessa ei tule vastuussa oltaisiin. Haluatteko tämän listan? Mielelläni. No niin. Karl Haglund, olkaa hyvä, kommentoikaa. Kiitos. Tämä lista nyt taas todistaa sen, mistä mä puhuin aikaisemmin, että vaalien välissä joudutaan päättäjinä tekemään rationaalisia ratkaisuja. Olet ihan oikeassa siinä, että monesti esimerkiksi niitä lääkäreitä ei ole, ja sitten päädytään tähän, ja se on joskus huono tilanne. Mutta se, että annetaan nyt ymmärtää, että tämä on kaikkien muiden syy kuin teidän, niin jotenkin se ei niin. No, mutta semmoinen kuva tästä kyllä helposti syntyy, mutta hyvä, jos ei, mutta se on hyvä, jos ei näin ole. Mutta sitten tähän itse asiaan, niin sä siinä mielessä oot oikeassa, että se lääkäripula, mistä puhuttiin aikaisemmin, se on monesti se syy, minkä takia ostetaan, mutta sekään ei kyllä Jutta ratkea sillä, että vaan nuoria lääkäreitä pakotetaan sinne en töihin. En mä sanonutkaan. Ei, mutta tätä on nyt nousemassa, ja tosiasia on se, että me tarvitaan kokeneita, hyviä lääkäreitä, kyllä, jotka haluaa olla siellä töissä. Tästä mulla on samaa mieltä. Niin, no, just siitä syystä, niin tämä asia ei ratkea pakolla. Tämä pitää saada hyvät ratkaisut. Ja joskus voidaan sitten täydentää niillä ostopalveluja, mutta se nyt nopeita tosi iso merkki tähän ei kyllä tähän nyt tule mitään. Kyllä, Ville Niinistö, nopeita nyt kommentteja tähän. Puhutaan sisällöistä eikä sählätä tällaisella pelaamisella. Eli olennaista on se, että kunta tuottaa itse keskeiset hyvinvointipalvelut, joissa yksityisen monopolin antaminen yksityiselle palveluntuottajalle vaarantaa hintakehityksen, vaarantaa työntekijöiden vakaan mahdollisuuden olla siinä ammatissa. Ja kun kunta vastaa pääosasta hyvinvointipalveluista, niin sitten ruuhkia voidaan purkaa, täydentäviä palveluja ostaa, ja niissäkin pitää varoa, että paikalliset järjestöt pärjää kilpailussa sillä, että osataan vaatia hyvää laatua, henkilökunnan koulutustasoa kilpailutuksessa. Okei. Ja varmistaa, että se pärjää. Onko nyt tippuu multa piuhat, kuuluuko mun ääni vai oliko se mikrofoni, joka katosi? No, tietääkö joku täällä, mitä sä haluaa kysyä, että nimenomaan tästä nyt ulkoistamisesta, onko kenelläkään kysyttävää? Rouva siellä. Aika hyvin. Ai. Antakaa hänelle. Onneksi on pehmeä. Kuka olette, mistä olette ja mitä haluatte kysyä? Mä oon Saija Salonen ja mä oon Helsingistä.
Ja oikeastaan ihan semmoinen tosi konkreettinen kysymys, niin mä oon Vasemmistoliitosta. Ja tosi konkreettinen kysymys liittyy näihin Helsingin terveyspalveluihin. Että minkä takia meillä ei saada omia terveyspalveluita niin pieniin yksiköihin, että jokaisella on saavutettavissa ne siitä lähellä, omana kotipalveluna, sillä tavalla, että lääkärit tuntee. Tanskassa vastaavasti sitten on yksityiset palvelut, mutta ne on kaikille kuntalaisille ilmaiset Kööpenhaminassa. Ja siellä lääkäri ei ole ison firman palkkalistolla, vaan se on elinkeinon harjoittaja. Me voitaisiin lähteä Helsingissä vaikka samaan. Eli tässä on kysymys siitä, että saadaanko esimerkiksi, te esitätte, että yksityisiä lääkäreitä, yksityisiä palveluntuottajia tuottamaan terveyspalveluita. Että ihan hyvä näkökulma, mutta mä uskon itse siihen, että meillä on vahvat terveyskeskukset, joita pyörittää kunnat. Ja joissakin tapauksissa, jos laatu ja hinta on parempaa, niin sitten yritys. Ja näin ollen, niin te Vasemmistoliiton, ehkä olette kuntavaaliehdokas, niin teidän näkemys oli hyvä, että eihän se ole kuntalaisen, siis palvelun tarvitsijan kannalta olennaista, kuka sitä palvelua pyörittää, vaan se laatu, sen saatavuus, että se on lähellä. Ja sitten tietysti veronmaksajille on tärkeää, että se on riittävän edullinen, mutta hintalaatuisuuden pitää katsoa. Ja tämä on se, mitä kokoomus ajaa. Eli luovuutta palvelutuotantoon, pääsääntöisesti julkista terveydenhuoltoa, mutta yksityinen tuo siihen arvokkaan lisän. Okei, käydään kisastudiossa nyt. Jussi Lähde, miten puheenjohtajat pärjäävät? No kyllä tämän pohjalta on todella vaikea päätellä, että ketkä ovat hallituspuolueita keskenään. Pitäisikö? Ei pitäisi olla, mutta näin se on. Ja toinen asia, mikä tuolla verkossa puhuttaa kovasti, on se, että mikä on puheenjohtajien näkemys siitä, että voiko kuntapalveluita tuottavien yritysten etiikkaan tänä päivänä luottaa? Hyvä kysymys. Entä Katleena, mitä palautetta tänne päin? Vastataan kohta tähän. Joo, mä oon kiinnittänyt huomiota Juha Sipilän toimintaan. Hän aikaisemmin tuossa käytti punchline, jonka hän on selvästi valmistellut etukäteen, kun hän sanoi Urpilaiselle, että SDP kiinnittää tiettyihin asioihin huomiota viikkoa ennen vaalia ja 206 viikkoa ollaan hiljaa. Siitä tuli niin täsmällinen lukema, että se oli harjoiteltu etukäteen. Ja sen jälkeen hän näytti tyytyväiseltä Mangusilta, kun hän näkyi huomiota ympärilleen. Se oli hyvä. Okei, tyytyväinen Mangus. Se oli hyvä, Juha. Reijo vielä, ja sitten mennään eteenpäin. Kuka on vastaan? Kuka keksii sen? Täällä verkossa on kovasti kiinnitetty huomiota sellaisiin asioihin. Useampikin kommentti tullut siitä, että itse asiassa sote-uudistus ei ole kuntien asia. Se on valtion asia, eikä nyt olla valitsemassa eduskuntaa. Mutta sitten sieltä on kyllä tullut myös puheenjohtajille terveisiä. Siellä on todettu, että Sipilä on iloinen heppuli, muut ovat myrtsin oloisia. Ja sitten on kiinnitetty, mihin itsekin kiinnitin huomiota, että ruuti on ollut aika kuivaa kyllä nyt, että siellä on useampikin, jolla tuntuu pikkusen olevan liikaa adrenaliinia veressä, että jos Päivi Räsänen kyllä rupesi rauhoittumaan. Siitä hänelle onnittelut. Okei. Nyt tulee kovaa palautetta, mutta Räsänen, aiotteko rauhoittua? Ihan rauhallisesti tässä otetaan, mutta kyllähän tässä on nyt nämä viimeiset taisteluhetket menossa ennen kuntavaaleja. Se on siinä ihanaa, mielessä sitä adrenaliinia saa vähän ollakin. Entä mutta te, saanko vastata nyt tähän varsinaiseen kysymykseen? Eli mikä tähän ulkoistamiseen. Mikä se oli se? Me luvattiin, että jokainen saa vastata näihin ulkoistamis-yksityistämiskysymyksiin. Ja tässä kysyttiin tästä palvelujen tuottajien etiikasta ja voidaanko siihen luottaa. Ja tämä on erittäin hyvä kysymys. Mä ajattelen, että viisaat kuntapäättäjät osaavat kilpailuttaa, osaavat pilkkoa nämä hankinnat riittävän pieniksi osiksi, jotta myös ne pienet paikkakunnalla tunnetut yritykset, joiden etiikkaa voidaan valvoa, jotka myös haluavat säilyttää kasvonsa ja maineensa siellä paikkakunnalla. Päivi Räsänen, meillä on teille kysymys, nimittäin tähän sopii niin hyvin Suomen työväenpuolueen varapuheenjohtaja Tommi Lievenmaan kysymys teille. Hän kysyy, miksi alistutte hallituksessa kokoomusvetoiselle kuntauudistukselle, vaikka sillä heikennetään demokratiaa ja yksityistetään palveluita, kysyy siis Tommi Lievenmaa. Niin siis tuohan ei pidä paikkaansa. Tässä kuntauudistuksessa ja sosiaali- ja terveyspalvelu-uudistuksessa ei ole mitään sellaista elementtiä, jossa siirrettäisiin palvelujen järjestämistä tai tuottamista kuntavetoisilta järjestäjiltä yksityisille järjestäjille. Siinä todellakaan ei ole mitään sellaista. Mutta mä haluan vielä nostaa tästä kuntapäättäjien
vastuusta, koska he ovat todellakin nyt siinä se varsinaisessa avainroolissa. Niin yksi semmoinen mahdollisuus ja vaihtoehto, joka täytyisi niin kuin ottaa vakavasti, on myös se, että käytetään näitä palveluseteleitä, jolloin nämä asiakkaat itse, siis palvelujen käyttäjät, voivat tehdä niitä valintoja. Mutta nyt ollaan kuntauudistuksessa. Nyt ollaan siirrytty kätevästi kuntauudistukseen. Ei laajennetaan nyt. Siirrytään pois siitä sosiaali- ja terveysuudistuksesta ja sosiaali- ja terveysasioista. Ja puhutaan siitä, että miltä te haluatte, että ne kunnat näyttävät ensi valtuustokaudella. Ja nämä kaikki asiat liittyvät tietysti toisiinsa. Ville Niinistö. No mä haluan, että kunnat näyttää paljon avoimemmilta ja ihmisläheisimmiltä, kun ne näyttää tänä päivänä. Eli meille vihreillä on ollut keskeinen edellytys se, että kun kuntauudistuksessa isot asiat, nämä terveydenhuollon vaativat asiat, toisen asteen koulutusasiat saadaan paremman, isomman, vahvan peruskunnan järjestettäväksi, niin samalla vahvistetaan kunnanosahallintoa niin, että viedään arjen lähipalveluja lähemmäs myös sieltä terveyskeskuksista, terveyskioskeilla, terveysbusseilla, mielenterveysryhmillä niin, että löydetään ne nuoret esimerkiksi, jotka on syrjäytymisuhassa, siellä lähiöissä nuorten arjessa ja autetaan ihmisiä ajoissa. Eli tehdään kunnasta vahva ja tehdään kunnasta sellainen, joka on lähellä. Selvä. Timo Soini, ennen kuin höyry nousee päästä, nyt annan puheenvuoron. Vaikka nyt hallitus haluaisi lakkauttaa pakkotoimia tai valtionosuuksien leikkauksella 100 pienintä kuntaa, niin se ei tuota kuin 10% säästöjä. Siis se ei ole ratkaisu. Meillä on hyvin toimivia pieniä kuntia, meillä on huonosti toimivia pieniä kuntia. Olennaista on se, että vaaleilla valitut edustajat, valtuutetut, päättävät sekä tuloista että menoista. Silloin he ovat vastuussa, silloin heidät voidaan vaihtaa. Ja olennaista on, että kunta kerää ne verot ja että verotusoikeus säilyy kunnilla. Kyllä. Tämä on se ihan keskeinen asia. Tätä kautta meillä voi olla elinvoimaisia pieniä kuntia, maakuntakeskuksia ja metropoliseutu. Ei voi eikä pidä survoa kaikkia yhteen muottiin. Sipilä ja sitten Katainen. No niin, mulla on kolme edellistä kysymystä vastaamatta, mutta tuohon yläkerrassa tulee sen heittoon 52 kertaa 4 on 208, ettei se sen kummempaa matematiikkaa ole. Minkälaiset kunnat, ihmisen kokoiset kunnat, ja aivan hyvin voidaan lähteä nykyisen kuntien koosta. Mitä se tarkoittaa ihmisen kokoinen? Nyt on iso kokoinen kuntia. Pitkiä kuntia tulee. Kunta on ihmisten yhteisö. Ja olennaista tässä on se, että mitkä tehtävät on kunnilla ja mitkä tehtävät on isommilla hartioilla. Tällä suurkuntahankkeellakaan ei ratkaista erikoissairaanhoidon ongelmaa ja sitä katkeamatonta hoitoketjua. Tähän yksityistämiskeskusteluun olennaista on se, että järjestämisvastuu säilyy kunnilla, maakunnilla ja että pidetään julkisesta terveydenhuollosta huoli sillä tavalla, että tätä pakkoa ei ole mihinkä Juttakin tuossa viittasi. Okei, puhutaan kuntauudistuksesta, lupasin Kataiselle. Kuka valitsee sen, joka rahoittaa? Kokoomuksen tavoite on se, että meillä on niin turvallisia kotikuntia, missä ihmiset näkevät, että kunnalla on aidosti varaa tuottaa tai järjestää palveluja myös 10-15 vuoden päästä, jolloin kunnassa on vähemmän työikäisiä ihmisiä, enemmän eläkkeensaajia. Toinen tavoite on se, että se kunta sen palvelujen jälkeenkin kykenee olemaan aluekehityksen ja elinkeinopolitiikan aito moottori. Mutta Juha, tämä teidän maakuntamalli, niin mä ymmärrän sen, jutellaan siitä nyt oikein kunnolla. Koska jos katsotaan tätä teidän mallia, otetaan joku kaupunki jostakin päin Suomea ja vetästään 30 kilometrin säteellä harpilla ympyrän. Siihen mahtuu vähän maakunnasta riippuen 5-10 kunnan taloa, 5-10 kunnanjohtajaa, kunnan valtuustoa, hallintoa, kaikkea päällekkäistä. Ja nyt tämän hallinnollisen sekamelskan sisään keskusta työntää vielä maakuntahallinnon. Ei tämä suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan pelastaminen eikä hallinnon puutteeseen kaadu, jos keskustasta on kiinni. Juha Sipilä, että nyt lyödään vähän löylyä lisää ennen kuin päästetään teidät puhumaan. Paavo Arhinmäki sinne väliin. Hei! Mika, lyödään löylyä ja sitten saatte vastata. Antaa mennä, Paavo Arhinmäki. Minkälainen on meidän unelmakunta tulevaisuudessa? Siinä pitää taata demokratia niin, että päätöksenteko on suoraan kansanvalitsemat päätöksentekijät päättää keskeisistä peruspalveluista. Se merkitsee sitä, että tarvitaan kaupunginosavaltuustoja, tarvitaan aluelautakuntia. Se on kunta, jossa pystytään huolehtimaan asuntopolitiikasta niin, että on kohtuuhintainen asuminen, joukkoliikenne toimii, yhdyskuntarakenne palvelee ympäristöä
ilmastopolitiikka ja palvelut on lähellä niin, että niihin pääsee kävellen, pääsee polkupyörään, mutta nämä keskeiset lähipalvelut. Se on tämmöinen iso 20, ainakin kyllä, 20 000 silloin, asukkaan kunta. Vaikka tulee isommat kunnat pinta-alaltaan, kun hoidetaan ne alueittain, niin itse asiassa ne on lähempänä ihmisiä kuin nykyiset kunnat, jossa moni kokee, että ei tunne päättäjiä ja palvelut karkaa entistä kalliimmaksi. Saako sanoa tähän oman näkemyksen? Nyt annetaan Sipilälle se vastauspuheenvuoro ja sitten. Voitte myöhemmin kysyä Sipilälle. Voit kysyä uuden kysymyksen, mä mielellään vastaan tästä. Tässä meidän kotikunta-maakuntamallissa hallinto kevenee nykyisestä. Kaikki kuntayhtymät voidaan poistaa. Kaksitasoinen järjestelmä, niin kuin Euroopassa muuallakin on. Ainoastaan Kyproksella, Maltassa, Luxemburgissa on yksitasoinen järjestelmä. Ja mä en haki sieltä mallia meidän ongelmiimme. Mutta miksi se kotikunta ei voi olla niin vahva, että se kykenee turvaamaan palvelut olemaan elinkeinopoliittinen toimija? Siksi kun se ei pysty vastaamaan erikoissairaanhoidosta. Se on liian pieni siihen joka tapauksessa. Me tarvitaan kuntien välistä yhteistyötä. Ja se on sen ydin. Yhteistyötä tarvitaan ehdottomasti. Perussa... Minkä takia se kunnan pitää olla semmoinen, jossa valtuuston jäsenen tehtävä on päättää nuohousyksikön taksasta? Ei. Virkkunen juuri totesi, että 554 tehtävää kiitos. On kunnilla. Kiitos. Täällä sanotaan Twitterissäkin, että on tylsää nyt tämä keskustelu. Urpilainen ja sitten Haglund. Mulle kuntauudistus on tasa-arvouudistus, koska jos me katsotaan tällä hetkellä ihmisiä eri puolilla Suomea, he ovat hyvin eriarvoisessa asemassa palveluiden saannin suhteen ja myöskin verojen maksun suhteen. Ja tästä syystä tarvitaan kuntauudistus. Osa meidän kunnista on tällä hetkellä liian haavoittuvaisia ja me tiedetään, että vain terve kunta voi hoitaa sairaan hyvin. Ja sen takia tarvitaan vahvoja elinvoimaisia kuntia. Mun on pakko kysyä Juha sulta, että kun sinä olet esittämässä sellaista mallia, jossa kunnan budjetista taloudellista valtaa noin yli 60% siirretään päätettäväksi maakuntatasolta, niin minkä takia nämä kuntavaalit sitten pitää käydä, jos näitä tulevilta valtuutetulta viedään päätösvaltaa ja taloudellista valtaa maakuntatasolle 60% verran budjetista? Huomaatko Juha, miten kimppuusi käydään, kun käyrät on kyllä. Ole hyvä vastaaja sitten Haglund. Ei sinne siirry päätösvaltaa. Kyllä se kunta edelleenkin, järjestämisvastuu on maakunnalla. Ja jos kunta ei ole tyytyväinen, niin se kertoo siitä maakunnalle. Ilman muuta rahat siellä on. Ei, Juha, nyt jo tässä ei ole mitään demokratiavajetta. Edelleenkin kunnan päättäjät ovat päättämässä siitä, että se terveyskeskus säilyy siellä omassa kotikunnassa. Nyt jo ongelma on se, että sairaanhoitopiiristä tulee laskuja valtuusta. Minäkin olen välillä kokenut Kokkola kaupungin valtuustossa, että laskua vaan tulee sairaanhoitopiiriltä erikoissairaanhoitopiiriltä. Sairaanhoitopiirit on ainoa toimiva osa meidän terveydenhoitojärjestelmää tällä hetkellä. Näin toki tulee sopua. Maakuntamalli kirjeenä Pirkkalaan. Juha, ikävä kyllä nyt tässä kävi ilmi, että tämä teidän maakuntamalli on byrokratiamalli. Mutta puhutaanko nyt kuntalaisista? Tärkeää tässä on se, että se unelmakunta, mistä kaikki puhuimme, että mietitään sitä, että miten se vaikuttaa kuntalaisten arkeen. Mm-hmm. Ja tässä on ihan liikaa nyt fokusoitu hallintoa, varsinkin keskusta, mutta myös moni muu. Puhutaan tästä kuntauudistuksesta, joka lähtee siitä, että pyydetään, että kunnat selvittää yhdessä, että millä tavalla kuntalaisten arkeen vaikuttaisi se tosiasia, että tehtäisiin asioita enemmän yhdessä tulevaisuudessa. Sitten kun se selvitys on tehty, tiedämme, että muuttuuko arki paremmaksi. Sen jälkeen tehdään joko uudistuksia tai sitten ei yhdistytä. Kunnat saa päättää itse. Tämä on järkevä malli ja siihen me ollaan menossa. Ja mä en voi ymmärtää, viime hallituksessa tehtiin tätä samaa työtä. Te olitte siinä mukana. Sä et halunnut myöntää nyt sitä, että te pakotitte kuntia terveysyhteistyöhön viime kaudella, niin kuin tosiaan tehtiin. Muistan sen hyvin. Isommat hartiat tarvitaan. Mutta pointti on se, että nyt keskitytään siihen, että mikä on kuntalaisten kannalta oleellista. Mä en oikeasti usko, että se on se, että rakennetaan joku byrokraattinen järjestelmä, jossa ne, jotka oikeasti ovat vastuussa, eivät pääse päättämään. Hei, herrat, Timo Soini ja Carl Haglund, tulkaa pöytään. Annetaan ensin herrojen väitellä puheenvuorokin. Mistä me päästään väittämään? Nimittäin mä kerron, olkaa ihan rauhassa. Tähän kuntauudistukseen liittyy semmoinen mielenkiintoinen yksityiskohta, että jos kunta liittyy toiseen, jommassa kummassa asuu ruotsinkielinen vähemmistö, niin kunnasta tulee aina kaksikielinen, riippumatta siitä, minkä kokoinen tämä vähemmistö on tässä kunnassa. Onko tämä oikein? Tästä herrat väittelevät ja Timo Soini, olkaa hyvä. No tämähän ei ole oikein, että
ei voi ajatella niin, että jos esimerkiksi tämä nykyinen normi täytyy, että on sitten kumpaa tahansa kieliosapuolta 300 vaikka 50 000 kaupungissa, niin eihän siinä ole mitään järkeä. Mutta sitä mä haluaisin sulta kysyä, että miksi te Karjaalla vastustatte sitä, että kun kyläkoulu säilyisi, jos siellä saisi olla molemmankielisiä lapsia, niin RKP siellä haluaa lakkauttaa koulun mieluummin kuin pitää sen pystyssä kaksikielisenä paikkana. Puhutaan ensin tästä isosta asiasta. Puhutaan mielellään siitäkin. Lähtökohtana siis se, että kunnan pitää pystyä tuottaa niin suomen kuin ruotsinkielisiä ne palvelut. Ja kyllä se on ikävää, jos sä et näe, että näin on. Se on perustuslaissa kirjattu oikeus. Mutta tässä on hyvää se, että tässä on kaikki edellytykset luoda semmoisia kuntaliitoksia, jos näitä liitoksia nyt tulee, niin kuin uskon, että tulee jonkun verran, että nämä asiat ratkaistaan luontevalla ja hyvällä tavalla niin, että näitä vastakkainasettua ei synny. Mutta sitten on myös kuntia, kuten Lohja, joka on vapaaehtoisesti valinnut, että haluavat olla kaksikielinen kunta. Homma toimii erittäin hyvin. Se Karjan tapaus, mä en tunne sitä yksityiskohtaisesti, mutta lähtökohtana on se, että koulun pitää toimia. Mä en tiedä, mikä se sun kaksikielinen koulu on. Onko se sitä, että ne on samassa rakennuksessa tai se, että samassa pihapiirissä Porvoossa ja muualla tuntuu olevan RKP:llä sellainen, että siinä täytyy olla isompi muuri kuin Kiinan muuri tai Berliinin muuri, että siellä ei saa puhua oppilaat valitsemaansa kieltä välitunnilla, siitä tulee sanktioita. Timo, sä et nyt tunne tätä arkea. Meillä on muun muassa Oravaisissa rakennettu semmoinen ratkaisu, missä suomen ja ruotsin kielen kuuluvat samassa rakennuksessa. Joo, levittäkää se Karjaalle se hyvä muuri. Sama pätee siis Pietarsaareen ja muihin. Et levittäkää se Karjaalle. Joo, mä en ainakaan rakenna mitään muureja, sen mä voin sinulle luvata. Loistava. Niin kuin hyvin tiedät. Loistava. Että tässä ei kannata muureja nyt lähteä rakentamaan. Etsitään ne ratkaisut, joilla suomen ja ruotsin kieliset saavat kaikki hyvät palvelut. Minä kannatan sitä, että jokaisella oikeus niin kuin äidinkielessä. Se on ihan oikein. Miksi te ette ajattele esimerkiksi Tohmajärvellä niin, että siellä voisi puhua Tohmajärvelle venäjä? Tohmajärvelle ei ehdi enää. Kiitos. Mutta olisi voinut vastata. Kiitoksia. Ei saanut vastata. Tästä aiheesta haluan joku kommentoida. Onko tämä oikein, että riippumatta siitä, minkä kokoinen kielivähemmistö sattuu olemaan, niin kunnasta tulee kaksikielinen päiviräsäinen? Onko näin? Hyvä vai ei? Meillä lähtökohtana, ihan niin kuin Karl Haglund sanoi, niin perustuslaissa on se, että me ollaan kaksikielinen maa ja kristillisdemokraatit on myös kaksikielinen puolue. Hyvä. Eli on oikein. Mitä sanoo Ville niin? Mun mielestä se on hyvä, että se vauhdittaa myös kuntauudistuksia, että vahvistetaan, että kaikkien ihmisten palvelut säilyy myös riippumatta siitä, että kumpaa kansallista kieltä puhuu, niin kuntauudistuksessa se helpottaa, että kuntauudistusta voidaan toteuttaa. Ja vihreä ajattelutapa, jossa vahvistetaan kunnanosa valtuustolla ja kunnanosa lautakunnilla, sen paikallisen päätöksenteon merkitystä auttaa myös siinä, että silloin tulee huomioitua ne kielten eri tasapainot kunnan sisällä. Mutta yhdessä asiassa mä haluan kyllä sanoa, että mä oon itse tuonut voimakkaasti esille sitä, että olisi tärkeää, että suomenkielisten olisi helpompi oppia myös ruotsia. Meillä tarvitaan enemmän kielikylpykouluja ja kaksikielisiä kouluja, jossa aidosti kaksikieliset lapset voi käyttää myös molempia kieliä ja oppia niitä äidinkielen tasoisena. Ja Suomessa pitää nykyään valita suomen tai ruotsin välillä. Edetään rip-rap, koska meillä on vielä kouluaihe, joka pukkaa päälle. Jutta Urpilainen. Minusta jokaisella tulee olla oikeus saada palvelut omalla äidinkielellään. Ja mä esimerkiksi vierailin tällä viikolla Uudessakaarlepyssä, jossa suomenkieliset ovat vähemmistönä. Ja siellä on juuri kokeiltu sitä, että samassa kiinteistössä toimii kaksi koulua. Eli ruotsinkielinen koulu ja suomenkielinen koulu. Ja pihalla lapset puhuvat sekaisin molempia kieliä. Tämä on musta hyvä ratkaisu. Oikeastaan minkä Jutta nosti esille, tämä esimerkki ja minkä Kalle myös, ne on ehkä parasta, mitä Suomessa voidaan tehdä suomalaisen kulttuurin, jossa on siis kaksi kieltä. Niin vahvistamiseksi. Että samoissa rakennuksissa on molemmankielisiä palveluja, erityisesti päiväkotien ja koulujen kohdallahan tämä on upea mahdollisuus. Ihmiset oppivat helposti kieltä ja sitten toisaalta oppivat tuntemaan toisensa. Tähän on helppo yhtyä. Jokaisella on oikeus saada omalla äidinkielellään sekä koulutusta että palveluita. Hyvä. Muistan omaa nuoruutta Alppilas-koulussa ja muutaman sadan metrin päässä Åshöjdenin koulu. Meillä ei ollut ikinä mitään yhteistä. Ja jos me halutaan huolehtia siitä, että Suomessa on mahdollisuus jatkossakin saada molemmilla kielillä palveluita, se tarkoittaa sitä, että suomenkielisiä pitää olla mahdollisuus käyttää ruotsin kieltä. Mm. Ja ruotsinkielisiä mahdollisuus Pohjanmaalla on paljon törmännyt ruotsinkielisiä, jotka ei osaa suomen kieltä. Eli tämän vuoksi mä oon suhtautunut ihan positiivisesti ajatukseen siitä, että haetaan myös yhteisiä kouluja, vaikka tiedän, että moni pelkää, että siinä vaiheessa on vain yksi kieli suomen kieli sitten pihoilla, tai ruotsinkielisillä asioilla. Okei, kiitoksia. Siinä tultiinkin jo kouluihin ja niihin mennään. Ja nyt hyvät puheenjohtajat, saatte nähdä
pätkän ihan elävästä elämästä ja myös te hyvät katsojat. Katsotaan ote-dokumentti elokuvasta. Tämä on Iiris Härmän dokumentti nimeltä Omaa luokkaansa. Siinä espoolaisella erityisluokalla harjoitellaan annekirjoitusta ja tällaistakin on, mitä tässä nyt näkyy, niin on meidän kouluissamme. Ja muistakaa, että kaikessa niin kuin tämmöisessä tekemisessä, että omat kokemukset on ne teidän kaikista tärkein. Mistä te voitte lähteä liikkeelle, että miten te asiat koette ja näette? Kun tämä ei olekaan keksimistä, kun sä otat vaan joku sanon. Joo, no ei ole mitään. Ei ole mitään? Eikö maailmassa ole yhtään mitään? Ei. Sä et näe mitään täällä ympärillä? En. Aha, tää on ihan tyhjää kaikki ympärillä. Vai niin? Me kerrotaan tyhjyydestä. Laita tyhjää. Ei keksi mitään, kaikki on tyhjää, ei tule mitään. Mikä en mä jaksa mitään angstaa, mistä laittaa. Angstaa? No, sä laita sitten romantiikkaa. No en. En mä onnistu missään, kun ei tässä tule mitään. Eikö joku muu voi lukea tätä? Eikö lue vaan. Anna tulla. Mä oon jo pitkään miettinyt, mitä vittua mä täällä koulusta teen. Tää on niin turhaa tulla tänne aamulla ja istua täällä melkein koko päivä. Ja sit on noin helvetin maikat. Ne aukoo päätänsä 24/7 ja huutaa minkä kerkee. Ei kukaan jaksa tällaista paskaa. Tää koulu on kuin joku laitos. Täällä on ihan paskat säännöt ja tää koulu on yksinkertaisesti vaan niin vitusta, että huhhuh. Ja sit on vielä toi rehtori. Se on kuin joku ongelma jäte, mitä kukaan ei osaa hävittää. Moni sen tekisi, jos vaan voisi tai osaisi. Tällaiset laitokset pitäisi sulkea oppilaat lomalle. Joskus tää koulu on kuin hullujen huone. Porkoil keittää ihan vitusti ja ne haluaisi vaan tappaa toisensa. Täällä ihmisillä ei ole omaa elämää, vaan ne sekaantuu muiden asioihin ja jauhaa paskaa, minkä kerkee. Toi on ihan fakta homma. Niin totta oikeasti. Tuolla luokalla oli muuten aivan mahtava erityisopettaja Ulla Nevallina. Terveisiä hänelle. Hän oli todella tärkeä näille nuorille. Kyllä, nyt saatte vastata, koska koulusäästöt. Niitä aiotaan kunnissa tehdä. Suurin osa kunnista on ilmoittanut. Siellä oli Jutta Urpilaisella käsi pystyssä. Mitä sanotte, opettaja? Tunnistan tuon arjen ja tiedän, että monelle lapselle opettaja voi olla se ainoa turvallinen aikuinen. Ja ehkä näidenkin nuorten kohdalla voi olla se, että kotona sitä turvallista aikuisuutta ei ole. Päinvastoin on pahoinvointia, alkoholismia, mielenterveysongelmia. Ja se näkyy sitten nuoren käyttäytymisessä näin. Itse asiassa, jos katsoo, mitä nyt tehdään, ensi vuoden budjetissa esimerkiksi valtion puolelta, niin me ohjataan 60 miljoonaa euroa rahaa opetusryhmien pienentämiseen. Ja se on tosi iso ja tärkeä teko, koska me kaikki ymmärretään se, että jos on pieni opetusryhmä, niin siinä opettajalla on aikaa nähdä tuo nuoren pahoinvointi, nähdä hänen mustelmansa, kyllä, mutta nähdä myöskin ne tarpeet, joita hänellä omassa oppimisessa on. Suurin osa kunnista suunnittelee säästämänsä nimenomaan kouluista. Vantaalla perusopetuksesta ollaan karsimassa runsaat 3 miljoonaa euroa. Säästöt iskevät nimenomaan koulunkäyntiavustajiin ja oppilashoitajien. Muita kommentteja. Karl Haglund, olkaa hyvä. No, tämä osoittaa vain sitä, että meidän pitää panna nyt kuntien talouskuntoon. Et eihän kukaan kuntapäättäjä halua leikata koulusta tai vanhusten huolosta tai mistä. Nyt on kysymys siitä, että kuntien talous on niin huono, että joutuvat leikkaamaan niistä suurista menoeristä. Tämä on se tilanne, jos me ei valtion tasolla saada semmoisia uudistuksia aikaiset, jotka saa työllisyyttä nousuun. Mutta niin kaikki säästöt tässä ovat tilanteessa. Valintoja kuitenkin. Ville Niinistö, olkaa hyvä. Juuri näin. Kaikki säästöt on valintoja ja meidän vihreiden pääteemana näissä vaaleissa on se, että me panostetaan ennaltaehkäisiin palveluihin ja että koulusta ei säästetä. Vantaalla vihreät vasemmiston kanssa yhdessä vastusti näitä muiden puolueiden ajamia säästöjä. Helsingissä me torjuttiin koulujen säästöt ja se, että me laitetaan koulujen oppilashuolto kuntoon, pienennetään ryhmäkokoja, on todella tärkeää myös nuorten työllisyyden ja syrjäytymisen ehkäisyn kannalta. Eli se on osa tätä yhteiskuntatakuuta, että varmistetaan asiantuntijat tunnistaa jo alakouluikäisenä nuoren, joka on syrjäytymisvaarassa. Yksi koulukuraattori maksaa yhden vuoden palkkansa sillä, että hän ehkäisee yhden nuoren syrjäytymisen. Eli ennaltaehkäiseviin palveluihin koulussa pitää panostaa. Vihreät tekee sitä työtä kunnissa ja me halutaan siihen myös sitovat normit, kun tämä laki uudistuu tänä vuonna. Päivi Räsänen. Kyllä sen lisäksi, että kouluihin panostetaan, opintososiaalisiin tukiin panostetaan ja nimenomaan tähän opintososiaalisiin henkilöstöryhmiin, niin kuin kouluterveydenhuoltoon ja riittävän pieniin opintoryhmiin, niin kyllähän tämä insertti osoittaa sen, että kyllä meillä tarvitaan myös heräämistä siellä kodeissa ja perheissä, jotta pystytään puuttumaan jo varhaisemmassa vaiheessa siihen, että millä tavalla nuoret kasvavat ja minkälaiseksi heidän niin kuin kehityksensä lähtee. Ja
mä vielä sen haluan sanoa, että opettajat ovat kyllä aika hankalassa tilanteessa, koska kun he joutuvat sitä omaa tehtävänsä hoitamaan nuorten kanssa, jotka tulevat erilaisista kotitaustoista, kyllä, niin me tarvitaan myös sitä kotien turvaverkkoa. Meidän pitää ottaa opiksi niistä virheistä, joita 90-luvun alkupuolella tehtiin. Silloin asiantuntijat varotti, että nämä leikkaukset, joita nyt tehdään kouluihin, me tullaan maksamaan ne takaisin. Ja nyt kun puhutaan nuorten syrjäytymisestä, niistä nuorista, jotka on syrjäytetty yhteiskunnassa, ne on juuri niitä nuoria, jotka koki nämä leikkaukset. Ja sen vuoksi se linja, jota esimerkiksi Vantaalla ajetaan, että mieluummin veron korotuksia kuin leikkauksia kouluista, niin on oikea. Ja pitää huomioida se, että meidän pitää myös panostaa päivähoitoon, koska itse asiassa jo päivähoitovaiheessa päästään niin kuin kiinni siihen, että jos on ongelmia. Ja sen vuoksi on subjektiivinen päivähoito-oikeus. Kyllä. Se on lapsen oikeus siihen, että saa sitä myös ammattitukea. Tämä on niin kuin musta iso arvokysymys. Näin puhutaan kauniisti, enkä yhtään epäile sitä, mitä sanotte. Mutta totuushan on se, että tässä vuosien mittaan niin koulukuraattoreiden, psykologien, ylipäätään tämä hoitava, läsnä oleva henkilökunta koulussa, sitä on karsittu. Ja nyt kun kysytään kuntapäättäjiltä ja karsitaan, niin aiotaan karsia vielä enemmän. Niin minkä takia, Juha Sipilä, te olette suuri tekijä Suomen kunnissa, keskustapuolue? Tämmöinen trendi on meneillään. Tässä unohtuu se, että jos annetaan 60 miljoonaa, niin koko vaalikauden aikana leikataan 3,4 miljardia. Ja se on juuri täältä perustyöstä kunnissa pois. Tämä ei ole yhden vaalikauden ongelma. Tämä on joo, mä olen mitkä. Siinä samaa mieltä, että nyt me kannetaan näitä 90-luvun alun hedelmiä. Ja kouluista ei saisi säästää. Siinä olen täsmälleen samaa mieltä. Siellä on koulurauhaongelmaa. Siellä, ja meidän nuoret ei todellakaan voi hyvin. Ja se on moniulotteinen kysymys. Se on myöskin arvokysymys, jota sitäkin keskustelua pitäisi käydä. Pitäisi käydä myöskin sitä vanhemman vastuukeskustelua ja vastuuta siitä lähimmäisestä. Kyllä me jokainen voidaan tehdä tälle asialle jotain. Katainen lyhyesti. Oikeastaan välittämisen vastuusta ei voi ulkoistaa opettajille eikä kellekään. Se on kodeissa ja se on naapureilla ja se on kaikilla aikuisilla. Mä kävin Itä-Helsingissä yhdessä erityisluokassa ja siellä oli opettaja kertoi, että tämän kaltaista oli muutamia kuukausia sitten, kun kysyttiin, että minne nämä nuoret haluavat mennä sen koulun jälkeen, he oli kaseja. Kaikilla oli ammatti mielessä. Eli siinä oli tapahtunut siinä luokassa jotakin, ja se oli kyllä ison käden paikka sille opettajalle ja sille koko kouluyhteisölle. Mutta tästä, minkä takia kouluista säästetään? No aivan just siitä samasta syystä kuin terveyspalveluista tai vanhusten palveluista. Eli siitä, että kunnat ovat valitettavasti monessa tapauksessa niin huonossa taloudellisessa tilanteessa, että he joutuvat säästämään kaikesta. Ja tämä on vaikka palaan vielä edelliseen teemaan, tämä on se juuri se juttu, minkä takia kyllä hallitus ja kokoomus haluaa uudistaa meidän palvelurakennetta ja kuntarakennetta, että meillä olisi varaa, vahvat peruskunnat, varaa tuottaa hyviä palveluja. Niinistö, te pääsette ääneen nyt, koska okay. Nyt te pääsette tänne väittelyyn, ja tänne väittelyyn pääsee myös Päivi Räsänen. Me pysymme tässä kouluteemassa. Tänä syksynä on paljon puhuttu koulujen kurista tai kurittomuudesta, siitä, että millä lailla, tulkaa vaan olkaa, että millä lailla täällä saavat opettajat kurittaa tai vähän pistää ojennukseen oppilaita. Kristillisten mielestä opettajille pitää antaa riittävät valtuudet puuttua järjestyshäiriöihin. Vihreät sanovat, että paras lääke koulujen levottomuuteen on pienet ryhmäkoot, riittävä henkilökunta, ei kova kuri. Millä laitetaan järjestys takaisin kouluihin? Päivi Räsänen aloittaa, olkaa hyvä nyt. No kouluissa, koulujen järjestyshäiriöihin ja siihen levottomuuteen ja niihin ongelmiin, itse asiassa yllättävän suureen määrään myös väkivaltaa, mitä kouluissa ilmenee, niin siihen tarvitaan monia keinoja. Siihen tarvitaan niitä riittävän pieniä opintoryhmiä, siihen tarvitaan myös koulukuraattoreita ja koululääkäreitä ja opintososiaalisia palveluja. Mutta kyllä opettajilla tulisi olla myös vahvempia keinoja järjestyksen pitämiseen. Et on aivan kestämätöntä se, että meillä eduskunnan oikeusasiamies antoi rehtorille huomautuksen siitä, kun hän määräsi tupakointikieltoa rikkoneelle alaikäiselle koululaiselle kotitehtäväksi sen, että hänen pitää kirjoittaa esitelmä tupakoinnin vaaroista. Ja tämä todettiin lainvastaiseksi. Mielestäni tulee olla muitakin seuraamuksia kuin pelkkä jälkiistunto. Ja esimerkiksi se, että opettaja voisi tarkistaa oppilaan repun, jos epäilee, että siellä vaikkapa puukkoa tai viinapulloa piilotellaan. Tällä hetkellä opettajalla ei ole näitä oikeuksia ja ei aina
pidä lähteä siitä, että poliisi kutsutaan paikalle. Kyllä opettajalla tulee olla myös auktoriteettia tähän tilanteeseen. Miksi ihmeessä vihreät tätä vastustavat? Mä en kuulu kuripuolueisiin, eli mun mielestä on väärä ajattelutapa. Meidän pitää purkaa alusta saakka se, että monien nuorten ongelmat, jotka on niitä, jotka oireilee koulussa ja voi olla tällaisia ongelmia, ne on lähtenyt sieltä alakoululta, kun heitä ei ole autettu ajoissa. Eli me halutaan varmistaa, että aikaisessa vaiheessa saa tukea, meillä on riittävästi erityisopettajia, riittävästi koulunkäyntiavustajia, ja että erilaisilla tavoilla tällainen oireileva nuori, jos on tarvetta, niin on erilaisia hienoja kokeiluja, joissa hänet voidaan siirtää tämmöiseen erityistuettuun ryhmään joksikin aikaa ja voi palata koululuokkaan. Mut ja luokka rauhoittuu sinä aikana. Eikö huolenpitoon kuulu myös rajat? Siis ei pelkästään rajat. Mä en ehtinyt puhua ollenkaan. No, tässä oli pari monologiaa, ei voi mitään. Mutta ei väittely. Jos mä saan sanoa sen vaan päälle vielä, koska hän puhuu valtaosan ajasta. Anteeksi vaan, menkää. Timo Soini, mitä mieltä te olette tästä asiasta? Lyhyesti nyt kommentoidaan, aika loppu. Täytyy olla uskottavia henkilöitä puhumaan nuorten kanssa. Ja tässä haluan nyt viitata edesmenneeseen Toni Halmeeseen, josta on paljon puhuttu myöskin kriittisesti. Hän oli tässä erittäin hyvä. Hänellä oli ollut vaikeuksia. Niin erityislapset, heitä kävi perussuomalaisessa eduskuntaryhmässä paljon, kun oli kokenut vaikeuksia, niin heille kun sanoi, että opiskelkaa, menkää töihin, urheilkaa. Se on uskottava puhuja, kun on jotain omakohtaista kokemusta, eikä pelkkää taatailua. Saako kommentoida tuota väittelyä? Lisää kurja vai ei? Mäkin voisin kommentoida. Urpilainen, saatte lyhyesti kommentoida väittelyä. Kyllä. Yllättäen olen molempien kanssa samaa mieltä, koska tarvitaan tukihenkilöstöä, mutta tarvitaan kyllä myöskin lisää oikeuksia opettajille, koska on se ihan oikeasti käsittämätöntä, jos opettaja ei saa poistaa väkivaltaista esinettä oppilaalla. Nyt on pakko antaa Ville Niinistölle kyllä lyhyt puheenvuoro. Eli olennaista on varmistaa se, että opettajan rooli ei muutu poliisin rooliksi. Opettaja on kasvattaja ja hänen tehtävänkuva ei voi laajentaa niin, että opettaja itsekin kokee asemansa siinä epämukavaksi. Sen tyyppisiä tehtäviä voidaan antaa opettajille lisää, jos tämä maalaisjärjen käyttö, esimerkiksi tämä tupakointikysymys oli selkeästi sellainen kysymys, jossa pitää voida koulussa niin kuin opettaa hyviä kasvatustapoja ja tuoda esille näitä asioita. Yksi asia, missä voidaan tehdä muutoksia, on se, että esimerkiksi sellaisia työtehtäviä, mitkä on häirintyneen tunnin aikana jäänyt tekemättä, niin sellaisia voidaan määrätä vaikka jälkiistunnossa tekemään. Et jälkiistunnossa voi tehdä järkevää, mutta jälkiistunto ei voi olla rangaistus nyt. Ja nuoria ei saa rangaista, vaan heitä pitää kasvattaa. Kaksi selkeää aikaa. Tuetaan erityisesti niitä kouluja, joissa on suurimmat vaikeudet, antaa erityistä tukea. Ja toinen, että koulun pitää olla yhteisö, jossa kaikki kokee, että säännöt on oikeudenmukaisia. Tässä filmissä tuli läpi se, että säännöt on Peetä ja Maikat ja Reksi, ne ei ymmärrä mitään. Silloin, jos ei koeta, että me ollaan osa sitä yhteisöä, niin silloin tulee myös näitä puheenjohtaja, nyt te saatte palautetta, kuunnakaa nyt erittäin tarkkaan. Nyt on nimittäin teidän puheet kuultu ja aika paljon kuultukin, kiitos vaan. Nyt on aika päästä kannattajat ääneen. Missä istuvat Carl Haglundin fanit? Carl Haglundin fanit, nostakaa kädet ylös. Sinne niin, no niin, pinkissä. Siitä niin, ja nostakaa vaan mikki siihen, että hyvä. Ja kehukaa puheenjohtajanne tässä vaalissa. Hyvä. Kalle on pärjännyt oikein hyvin. Miksi? No, hän on nuori ja innokas ja energinen. No niin, siinä oli kehut Carl Haglundille. Ja seuraavaksi, missä ovat Paavo Arhinmäen fanit? Paavo, sinne. Voitko heittää takarivin sinne? Kaikkien äänekkäimmät olivatkin siellä. Nouskaa ylös ja kertokaa, että miksi Paavo loisti tänään. Paavo puhui asiaa. Hän ei niinku kiihtynyt tuohon turhanpäiväiseen lapselliseen väittelyyn, jota valitettavasti aika monet täällä harrastivat. Entä Sipilän kannattajat, missä ovat? Heittäkää oppa vaan rouva sinne Sipilän kannattajalle, ole hyvä. No niin, olen Hussein Sipilä, nimenomaan pärjäsi ja hienoa oli nähdä, kuinka istuva pääministeri koko ajan nyökkäilee Sipilän puheesta, että siitä näkee, että Sipilä on oikea mies. Kiitos Sipilä sinulle. Ja missä ovat puheenjohtajan, kokoomuksen puheenjohtajan kannattajat? Siinä edessä, antakaa sinne, niin nouskaa ylös ja kommentit. Henrik Andersson ja kokoomus. Täytyy sanoa, että puheenjohtaja Katainen puhui jälleen erinomaisesti ja on upeata, että hän uskaltaa puhua näistä vaikeista asioista suoraselkäisesti eikä lähde kiemurtelemaan toisin kuin täällä muut. Laadukkaat palvelut on tärkeitä. Entä Jutta Urpilaisen ystävät? Missä ovat Jutta Urpilaisen ystävät? Siinä
Mennäpä sinne vaan. Ja ei muuta kuin ylös ja, ja palautetta. Missä Jutta loisti tänä iltana erityisesti? Mä olen Marianne Muona, SDP. Jutta loisti aivan erityisesti tässä yhteiskunnan pelisäännöistä puhumisessa. Siinä, että miten me saadaan reilu yhteiskunta, reilu Suomi aikaiseksi. Ja aivan erityisesti tämä niin kuin veroparatiisit ja yritysten, niin kuin, yritysten etiikka, niin siinä on se ydinkysymys. Eli asiakysymyksissä vahvasti loistaa. Sitten vihreiden Ville Niinistön kannattajat. Siitä ruskeapaitaiselle rouvalle. Elina Moisio Helsingistä. Ville Niinistö toi ainoana oikeasti esille sen ennaltaehkäisevien palvelujen tarpeet eri palveluissa ja myös ylipäätänsä sen, että miten kuntien palveluja pitää tulevaisuudessa tuottaa. Hän oli ehdottomasti paras tänä iltana. Entä Timo Soinin ystävät? Timo Soinin ystävät, siirtäkää herralle ja kertokaa, kuka olette ja palautteena Soinille. Jarkko Huttunen ja Kauniainen ja Timpan mielipiteet oli kaikista parhaiten perusteltuja. Äänestäkää. Muistakaa kaikki äänestää. No niin, Janne, sieltä tuli Kauniaisista palautetta. Ja sitten Päivi Räsänen, kristillisdemokraatti, tänne eteen laitetaan. Tiedättekö mitä? Täällä on yksi rouva, jolla on 60-vuotis syntymäpäivät, niin hän saa kyllä nyt kertoa, mikä oli Päivi Räsäsessä parasta tänään. Päivi on rehti ja suora. Hän sanoo juuri niin kuin asiat on ja todella hienon näköisenä vielä siellä. Kiitos. Ja onneksi olkoon. Ja sitten siirretään puheenvuoro sinne meidän kolmikollemme. Nyt te saatte sanoa, kuka loisti ja kuka ehkä ei loistanut tänään. No niin, Reijo, ruusut risut. No ensin koko erityisluokalle vähän risuja, eli käytöstä ovat päässeet unohtumaan välillä. Puoli ruusua Jyrki Kataiselle. Hän sai jossain määrin tätä sote-uudistusta kommunikoitua niin, että ihmiset alkaa ymmärtää ehkä siitä, että mistä siinä on kysymys. Puoli risua Timo Soinille. Hän ei ollut oman tasoisensa. Ja sitten toinen puoli risua Ville Niinistölle. Minä olen naimisissa opettajan kanssa ja tiedän kyllä, minkälaisia kommentteja kuulen koulukunnasta. Siinä tuli jo vähän karttakeppiäkin. Katleena, minkälaista eläinkunnan nimistöä nyt on tulossa? No, mä antaisin risuja tällä kertaa Päivi Räsäselle, joka käytti aika moista semmoista luennoivaa tekniikkaa, ehkä vähän marttyyriaista asennetta. Et Päivi Räsäsellä oli hyvin kärsivä ilme, mutta vielä kärsivämpi oli Arhinmäki, kun hän katsoi Räsästä, kun Räsänen puhui. Et sen verran oli huomavina. Niin. Mutta sitten ruusuja. Nämä on ehkä vähän nitkahtaneet ruusut, koska mä kiinnitin huomiota Haglundin läseen päiväkotitekniikkaan. Eli hän käyttää samaa kuin päiväkodin opettaja. Hiljainen, rauhoittava. Rauhoittaa lapset. Muut hiljentyivät kuuntelemaan. Mun on pakko sanoa, että kyllähän näiden vaalien yksi iso tarina on se, että Juha Sipilä on uinut televisioon sisään. Hänestä on tullut siis täysverinen televisioesiintyjä. Asia ei ehkä ole vielä ihan kaikilta osin hallussa, mutta mies nauttii lämpölampujen valosta. Ja kuin mangusti. Ja tänään, jos ajatellaan, että kuka heistä parhaiten palveli omaa puoluettaan hyvin tarkasti kohdennetulla, hyvin hiotulla viestillä, niin se oli kyllä Paavo Arhinmäki. Hän puhui omilleen. Hän keskittyi siihen, minkä muut unohtivat. Muut yrittivät valloittaa koko kansakunnan, Arhinmäki, ne, jotka ovat mahdollisia äänestäjiä. Okei, kiitoksia erittäin paljon, Raati. Nyt tässä tuli risuja ja ruusuja ja ihan hyvä näin, mutta tämän lähetyksen päätteeksi vielä, kun teillä on ne tussit, te ette ole saanut niitä käyttää kertaakaan, niin villi veikkaus, mikä tulee olemaan äänestysprosentti näissä kuntavaaleissa. Villi veikkaus ja tussi laulamaan ja paperit pystyyn. Ei muuta kuin sauhuamaan, nyt on kiirettä pukkaa. Urpilaisella on jo luku valmiina. Näin muuten naapurimaassa se on yli 80. Mm. Kyllä, Ruotsissa pyyhkii hyvin, mutta siellä onkin tehty hyvä kuntauudistus. Ja siitä otetaan viimeinen kierros ja sitten se on tässä. Carl Haglund arvioi, että äänestysprosentti nousee 63,5. Paavo Arhinmäki 63, Juha Sipilä saa kaikki liikkeelle 67. Kyllä, kaikki liikkeelle, kaikki äänestämään. No mutta siellä saa Jyrki Katainen vielä enemmän 69. Mulla on huomenna hirveästi tilaisuuksia vielä. No niin. Urpilainen 65. Kyllä, positiivisella energialla äänestämään. Näin, sama luku Niinistölle 65. Kaikki kestävän kehityksen kannattajat nostaa. Se on hieman pessimistisempi, 63,2 Mutta siinä onkin 19% perussuomalaisia. Joo, niinpä Jarresänen. Kiitos.
ja kahvikuppi tulee voittajalle meiltä Yleisradiolta. Aika jalo tarjous. Jan Andersson, tämä oli näin tässä. Meillä jäi vaikka mitä puhumatta, näin, mutta nythän se on niin, että pallo siirtyy teille, hyvät katsojat. Eli on teidän vuoronne sunnuntaina mennä sitten vaaliuurnille, koska puheenjohtajat ovat nyt puhuneet ja me olemme puhuneet. Kiitos oikein paljon. Kiitos ja muistakaa, tuloslähetys täällä TV1 alkaa sunnuntaina kello 19.30. Hyvää yötä. Hei. Hyvää yötä. Kiitos seurasta. Paikka on Kannanjurmu ja tuossa tuo Salmurinvaara, joka näkyy tuolla, niin 17 metrin syvyessä tällä hetkellä. Mitä kun itse on tyhmänä ne myynyt, mitä mä niistä muistelen. Muisti. Sunnuntaisin Ykkösellä. Tervetuloa tapaamaan tuttuja kasvoja Ylen osastolle Helsingin kirjamessuille torstaista sunnuntaihin. Ketkä käyttävät valtaa teidän kotikunnassanne seuraavat 4 vuotta, se selviää kuntavaalien tulosillassa. Seuraamme ääntenlaskua koko ajan ja Ylen luotettava ennuste heti 9 jälkeen. Lähetä kysymyksesi meille tänne vaalistudioon tai kommentoi vaalien tulosta vaikkapa Twitterissä hashtagillä kuntavaalit. Kuntavaalien ratkaisuhetket Ylen netissä, radiossa ja TV1.